Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan suurta presidentinvaalikeskustelua. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa myös arvon presidenttiehdokkaat. Kiitos. Ja te toivoitte, että me kerromme, että te olette sopineet sinuttelusta keskenämme, mutta me teitittelemme teitä. Ja me aloitamme käytännön tehtävällä, jonka olemme nimenneet tehtäväksi Itämerellä. Tähän tehtävään pyydämme teiltä nyt ratkaisua. Joo, ja se kuuluu näin. Itämeren kiristynyt turvallisuustilanne on kääntynyt avoimeksi aseelliseksi konfliktiksi Baltiassa. Vastakkain ovat Venäjän ja Naton joukot. Suomi ei ole Naton jäsen. Baltian maat pyytävät Suomelta apua vedoten Lissabonin sopimuksen keskinäisen avunannon lausekkeeseen. Ja kyse on nimenomaan sotilaallisen avun pyytämisestä ja sellaisen antamisesta. Miten te menettelette Suomen presidenttinä ja armeijan ylipäällikkönä tässä tilanteessa, ehdokas Vanhanen? No, ensinnäkin, kun Viro pyytää näin, niin olisin tietysti yhteydessä hallitukseen ja pyytäisin, että presidentin ja hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisen ministerivaliokunnan yhteiskokous järjestettäisiin nopeasti, ja on selvää, että pyyntö lähtisi myös EU:n huippukokoukselle, jossa asia pitää käsitellä, vaikka se pyyntö koskee valtioiden välistä toimintaa. Onko teille kantassa kuitenkin se, että te haluaisitte vastata tähän pyyntöön myöntävästi? Siis pitää vastata, mutta sen jälkeen on hyvä katsoa kyllä yhteisessä pöydässä, millä tavalla kukakin auttaa. Onko se apu diplomaattista, taloudellista, tässä oli kyse sotilaallisesta avusta, kyllä, joo, mutta sen sotilaallisissa kriiseissäkin on eri keinoja auttaa ja pitäisi hakea työnjakoa myös tuota. Mutta Vanhanen, jos tilanne tulee nopeasti päälle, niin kuin tässä esimerkissämme on saattanut käydä, on silti, niin onko siinä aikaa kokoustaa sitten? On siinä aikaa kokousta ja samaan aikaan tietysti valmistellaan omia toimenpiteitä. Mikäli meillä päädyttäisiin siihen, että tilanne olisi sellainen, että olisi tarjottava sotilaallista apua, niin se vaatii tietysti meillä myös raskaan päätöksentekokoneistoa aina eduskuntaa myöten, mutta en lähtisi ensimmäisenä harkitsemaan sotilaallista apua, vaan sellaisia ratkaisuja, joilla se ase syntynyt tilanne saataisiin stabiloitua ja rauhoitettua mahdollisimman nopeasti. Okay. Laura Huhtasaari, nyt Baltian maat pyytävät sotilaallista apua Suomelta. Miten te vastaatte Suomen presidenttinä? No tietenkin tämä TP-UTVA pitää kutsua koolle, eli tasavallan presidentti ja ulko- ja turvallisuuspoliittinen ministerivaliokunta kiireellisesti. Miten te ohjeistatte UTVAa toimimaan? Tekemään päätöstä. Mikä joo, teidän tietenkin kantamme? Myös Mogheriniin pitää ottaa yhteydessä, pitää Eurooppa tietoisena asiasta, mitä meiltä on pyydetty ja mitä tapahtuu. Ja luonnollisesti Suomi ei anna omaa aluettaan käytettäväksi vihollisuuksiin. Kenenkään anna tulla tänne. Me suojaamme tietenkin meidän Viron pohjoista rintamaa sillä tavalla, että me puolustamme meidän ilmatilaa ja aluevesiä. Ja siinä itse asiassa autamme jo todella paljon. Mutta sillä hetkellä. Suoraan Viroon. Sinne te ette sitä sotilaallista apua ole lähettämässä ilmeisesti. Me ensisijaisesti suojaisimme omia alueitamme. Emmekä antaisi Suomen aluetta kenenkään vihollisuuksien käyttöön. Mitä sanoi ehdokas Tuurvaus? Miten te toimisitte armeijan ylipäällikkönä presidenttinä tässä tilanteessa? Tässä syntyy kolme ongelmaa. Ensinnäkin tämä Lissabonin sopimuksen artikla 47.2 vaatii yksimielisyyttä neuvostossa. Ja mä olen aika varma, että sitä yksimielisyyttä ei koskaan synny. Eli sitä apua ei heru? Ei heru, koska tällaista yksimielisyyttä ei yksinkertaisesti pystytä siinä ajassa aikaansaamaan. Toiseksi Ruotsi on jo ilmeisesti mukana, koska NATO ei pysty puolustamaan Baltia ilman Ruotsin ilmatilaa. Mikä se semmoinen keskinäinen avunanto on, jos näin on, että sitä apua ei kuitenkaan tule? Se on eurooppalainen sääntö se vaatii yksimielisyyttä. Ei, siitä ei tee päätöstä unioni, vaan se on jäsenmaalta toiselle tuleva avun pyyntö. Mutta on luonnollista, että sitä pitää käsitellä. Turvallis eri mieltä, niinkö? Mä oon eri mieltä, että voitte tarkistaa sen kaikissa niissä kirjoissa, joissa ollaan käyty läpi Lissabonin perussopimusta. Ja se on niin, että se edellyttää Eli vaikka on tämä keskinäinen avunanto, niin turha on pyytää apua. Mitä sanoo Niinistö? Näin se on. Niin. Onko näin lohduton? Sitten me taisimme rikkoa sitä vähän antaessamme Ranskalle apua.
se ei tullut kylläkään käsitellyksi Euroopan neuvostossa. Ehkä sitten kokoavasti, mutta me lupasimme sen joka tapauksessa ennen. Mutta otetaanko tähän itse asiaan kantaa? Mielellään. Minusta juuri se on avainkysymys tässä, että mikä sisältö tälle keskinäiselle avunannolle on yhteisesti annettu. Eli jos me olemme tässä tilanteessa, missä nyt olemme, sillä ei ole selkeää sisältöä. Siksi Suomi nyt on sitä tavallaan peräämässä pitkin Eurooppaa. Miten kukin sen käsittää? Mutta jos me olemme tässä tilanteessa, niin tietysti näiden proseduurien jälkeen mahdollisimman laajat neuvottelut luultavasti, jos aikaa jää, niin vielä eduskunnan ulkoasia- ja puolustusvaliokuntien puheenjohtajien kanssa vähintäänkin. Kyllä minulle tulee ensimmäiseksi mieleen lähteä varmistamaan meidän rajamme, koska siitä meidän on pidettävä kiinni ja moni myöskin Suomen ulkopuolella. Huhtasaaren nyökkä, olette Huhtasaaren linjoilla tässä. On sitä mieltä, että Suomen paras tapa osallistua Baltian puolustukseen on pitää omistaa kiinni. Ja sitten minulla on koko ajan kuitenkin tiedossa ja takaraivossa se, että ei mikään Naton ja Venäjän konflikti tule rajoittumaan Baltian pelkästään. Jos se sieltä alkaakin, ei se sinne rajoitu. Ei synny sellaista sopimusta, että soditaanpas vaan Baltiassa. Palataan tähän, mennään tähän suuntaan kohta, mutta ottaisin kiinni tästä, kun Niinistö sanoo, että tällä Lissabonin sopimuksen artiklalla ei ole selkeää sisältöä, niin ehdokas Väyrynen, miten te tulkitsette tätä Lissabonin keskinäisen avunannon artiklaa? Kovin ovat sekavia nämä vastaukset. Lissabonin sopimus ei velvoita sotilaallisen avun antamiseen. Ja näin ollen, jos tällainen tilanne syntyy, niin Suomella ei ole velvollisuutta antaa sotilaallista apua, eikä sitä pidä myöskään antaa. Aluepuolustuksen järjestäminen ei kuulu Euroopan unionin tehtäviin, eikä sitä pidä myöskään Euroopan unionin tehtäviin lisätä. Eikä pidä lähteä tulkitsemaan Lissabonin sopimusta niin, että se velvoittaisi sotilaallisen avun antamiseen. Sellainen tulkinta syntyisi, niin silloin Euroopan unionin sotilasliitto ja se olisi Naton eurooppalainen pilari ja me olisimme käytännössä myöskin Natomaa. Mitä sanoo Haatainen? Tällaisessa tilanteessa minusta on ihan ensisijaista se, että tehdään tilanneanalyysi Suomen näkökulmasta. Mitä se tarkoittaa Suomelle, jos Baltian maassa on sotatila käynnissä ja siinä on osapuolena Nato? Ja olen samaa mieltä Sauli Niinistön kanssa siitä, että kyllä silloin on kyseessä, puhutaan jo varmasti kolmannesta maailmansodasta. Saulin kanssa. Mutta sitten tähän Lissabonin lausekkeeseen, niin sitähän ei ole rakennettu tällaisia sotilaallisia tilanteita varten varsinaisesti. Ainakaan se ei ole ollut, kun tätä on tehty, niin mielessä. Se on erilaisia kriisejä varten. Me autoimme Ranskaa ja se oli kahdenvälinen sopimus. Se tehtiin ihan kahdenvälisesti. Se ei ollut EU:n kautta tapahtunut päätös. Ja se oli kriisinhallintaoperaatio. Eli Tuula Haatainen, jos tällainen pyyntö teille tulisi ja puhelin pirisisi sieltä Baltiasta, niin te vastaisitte, että ikävä kyllä, ei ole mahdollista antaa teille tätä apua. Minä kävisin keskustelua siitä, että minkälaista apua tarvitaan, millaista, mikä on mahdollista. Pyydetään sotilaallista apua nyt. Se tilanne pitää ensin arvioida kotimaassa. Ja siinä tietenkin presidentin johtama ulko- ja turvallisuuspoliittinen ministerivaliokunta on ykkönen. Ja sitten on meidän asianomaiset valiokunnat, eduskunta ja tietenkin EU:n kanssa käydään ne keskustelut. Tämä kaikki on tehtävä ensin. Muutama selkeä mielipide, mutta aika moni menee tämän TP-UTVAn taakse. Otetaan Pekka Haavisto ja sitten Merja Kyllönen tähän samaan asiaan. Se on normaali käytäntö. Mutta nyt kysyttiin ehdokkaan omaa kantaa. Minusta on ihan selvää, että se tulkinta, minkä Ranska on aloittanut 42.7 pykälästä, on Suomen edun mukainen. Eli että maat antavat toisilleen apua kriisitilanteessa tämän tulkinnan mukaan. Mielestäni Suomenkin pitäisi edetä. Myöskin YK:n peruskirja 51 artikla muuten antaa mahdollisuuden auttaa, jos Viro siihen vetoaa. Miten sitten auttaisin? On ihan selvää, että Viro ja Baltia saa päätuen NATO-maista. Ne ovat NATO-jäseniä, mutta tarvitsevat varmasti apua merenkulkuliikenteessä, radioliikenteessä, mahdollisesti pakolaisten, jos sotatoimet ovat liikkeellä, pakolaisten auttamisessa. Mehän olemme lähin naapuri siinä. Emme missään tapauksessa voi jättää Viroa auttamatta, mutta katsotaan silloin, mitkä on ne keinot. Emme ehkä pysty NATO-voimaa korvaamaan, mutta pystymme muilla tavoin auttamaan Viroa ja sitten pitämään omista rajoistamme huolen. Antaisitko sotilaallista apua? Niin kuului kysymys.
minkä tyyppistä kysytään, jos se on vaikka tällaista radioliikenteeseen ja tällaiseen liittyvä, se on myöskin sotilaallista apua nykypäivänä. Se on ehkä meille luonnollisin. Natolla on varmasti aika paljon kaikkea muuta. Luvattiin Kyllöselle puheenvuoro. No, kun puhutaan nimenomaan Lissabonin sopimuksen pohjalta, niin jokainen jäsenmaahan päättää itse, millaista apua antaa ja pystyy antamaan. Minusta on tärkeää tehdä myös analyysi siitä, että mikä on laukaissut tämän konfliktin ja millä tavalla se sitten vaikuttaa jatkossa myös Suomeen. Ja iso kysymys tänä päivänä on se, kun me ruvetaan pelaamaan heti näitä sotapelejä välittömästi joka ikisessä paneelissa. Itämeren alueella suurin turvallisuusriski on tällä hetkellä öljykuljetuksissa ja ympäristökatastrofi on se kaikkein isoin kysymys. Kyllä, mutta nostin vaan esille sen suurimman turvallisuusriskin, mikä tällä hetkellä Itämeren alueella on, ja se on ympäristöllinen. En väheksy sitä, ja varmaan kaikilla on siitä oma näkökulmansa, että mikä se on, mutta mä haluan mennä tarkemmin tähän. Ehdokas Niinistö, te olette todennut näin, että kriisitilanteessa syntyy liittoumia hakemuksilla tai ilman. Mitä te tarkalleen ottaen tarkoitatte tällä? Tarkoitan sitä tietynlaista salamasotatilannetta, jos sellainen puhkeaisi. Eli niin, juuri tällainen nopea tilanne. Nopea tilanne, ja kuten äsken totesin, mikään Venäjän ja Naton välinen sotilaallinen konflikti ei rajoittuisi pelkästään Baltiaan. No, Suomen ensimmäinen tavoite on pysyä ulkopuolella. Sen on eduskuntakin todennut aika yksimielisesti ymmärtääkseni. Jos kuitenkin tänne aletaan tulla, niin mehän tietysti panemme hanttiin. Me pyrimme sen estämään. Ja siinä vaiheessa varmasti sitten alkaa muotoutua, niin kuin sodissa, suursodissa aina, kaksi eri puolta. Ei ole kolmatta, joka ilmoittaa, että mekin haluamme. Millainen liittouma, Niinistö, tässä meidän esimerkissämme olisi Suomen etu? Me kuulumme länteen. Eli tarkoittaa mitä? Se on aivan selvä asia ymmärtääkseni, että lännestä katsottaisiin Natosta, ehkä Euroopan unionista päin, että Suomen on pidettävä rajansa, se on tärkeää, ja siinä voidaan auttaa, siis liittoutua. Niin, nyt haluan ensinnäkin huomauttaa siitä, että jos Suomi alkaisi antaa Virolle sotilaallista apua, se tarkoittaisi, että Suomi olisi sodan osapuoli ja Venäjän hyökkäys kohdistuisi myös Suomeen. Tämäkin tietysti puoltaa sitä, että me emme anna sotilaallista apua, emme puutu tähän. Mitä Tuulvaas sanoi, että Ruotsi olisi ilman muuta mukana. Minulla on se käsitys, että Suomen ja Ruotsin pitäisi molempien pysyä ulkopuolella. Ne voisivat pysyä, niiden pitäisi pysyä. Näitä tekijöitä, jotka vetävät Suomea mukaan tai vaikuttavat toisinpäin. Miten te erittelette niitä? Mitä ovat nämä tekijät, jotka vaikuttavat niin, että Suomi voisi pysyä ulkopuolella? Toiset sanovat, että se ei ole mahdollista. Mennään niihin tekijöihin myös. Totta kai. Siis Suomellahan on vahva oma itsenäinen puolustus. Ei kukaan hyökkää Suomeen, jos me pidämme huolen siitä, että meidän aluetta ei käytetä toisten alueiden turvallisuutta vaarantavalla tavalla. Ja meidän ei pidä myöskään sekaantua muiden maiden välisiin sotilaallisiin selkkauksiin. Meidän pitää pysyttäytyä tällaisessa tilanteessa puolueettomana, jos suinkin mahdollista. Tämän päivän maailmassa Tuulvaas mahdollista. Vanhanen. Kyllä. Näitä tekijöitä, jotka vetävät Suomea mukaan tai pitävät ulkopuolella. Tärkeintä on nyt ymmärtää, että EU:n tällä pykälällä ei ole mitään merkitystä. Se on ensimmäinen asia. Toinen asia on se, että Ruotsi on mukana siitä yksinkertaisesta syystä, että Baltia ei ole mahdollista puolustaa ilman Ruotsin ilmatilaa. Sen voi kysyä keltä tahansa sotilasasiantuntijalta, niin se on näin. Ja silloin Ruotsi on mukana. Ja me joudumme mukaan puolueelle tai puolelle, jota kutsutaan Natoksi. Ja tämä on tietenkin vähän epämukavaa sanoa näin, koska siitä seuraa myöskin johtopäätöksiä paljon ennen kuin kriisi. Tämä olisi liittoutumispolitiikan seuraus. Vanhan. Muutama huomio. Ensimmäinen se, että mä luulen, että Suomen intressissä ei ole antaa matemaattista kaavaa siitä, miten me erilaisissa tilanteissa täsmälleen käyttäytyisimme. Että se jää tilannekohtaiseen harkintaan. Toisekseen tällaisessa tilanteessa on täysin mahdollista, että Suomen kautta yritettäisiin hyökätä Viroon, ja meidän pitäisi tietysti ryhmittäytyä estämään se. Se olisi ehkä se todennäköisin syy siihen, että myös Suomi vedettäisiin aseelliseen konfliktiin. Eli me ei voida jäädä odottamaan, toivomaan parasta. Ei, niin se on selvää, että meidän pitää omat rajat turvata. Mutta sitten vielä kolmas näkökulma, joka minusta on pitkäjänteisesti pidettävä mielessä, on se, että kyllä Suomen intressissä on pyrkiä vahvistamaan
tämä EU-solidaarisuus- ja yhteisvastuulausekkeiden tämmöistä poliittista sitovuutta, että aidosti EU-maat omilla keinoillaan haluavat auttaa ja auttavat silloin, kun joku apua tarvitsee. Että minusta tätä perusasenteen täytyy kuitenkin meillä olla tämä. Laura Huhtasaari. Joo. Tämä Lissabonin lauseke 42.7, niin ymmärrän, että sitä nyt täälläkin Sauli on sanonut, että miten sitä tulkitaan, että hän on kysynyt sitä Euroopasta henkilöä, että miten sitä pitäisikö sitä tulkita tavalla, että se tarkoittaisi myös sotilaallista, niin kuin velvoittaisi sotilaalliseen apuun. Ehkä se hänelle kävisi, koska hän on ohittanut kysymyksen vaalikoneessa NATO-kysymyksestä, että olisiko se semmoinen reitti sitten, koska suurin osahan Euroopan maista kuuluu NATOon. Ja sitten hän sitä tulkittaisiin vaalikoneeseen, jossa ehdokas Niinistö ohitti kysymyksen NATOsta, niin kyllä, siihen juuri viittaan. Ja sitten jos sitä tulkitaan sitä 42.7 tavalla, että se velvoittaa sotilaallisesti, niin sittenhän sitä tulkittaisiin tiukemmin kuin NATOn 5. artiklaa. Joten siinä mielessä on ehkä ymmärrettävää, että tästä pidetään kiinni, mutta se ei tule koskaan Euroopassa tapahtumaan, koska suurin osa siellä on NATO-maita, he eivät halua kaksinkertaista järjestelmää. Tanskalla on sotilaallinen varauma, että kuin tämä opt-outti, että he ei joka tapauksessa siihen tule mukaan. Norja ja Islanti ei kuulukaan EU-maihin, joten me olemme sitten Ruotsin kanssa ainoana pohjoismaana tässä. Eli kyllä se avunantolauseke tarkoittaa sitä, että jokainen jäsenmaa itse harkitsee, että millaista apua antaa. Minusta Laura, nyt syöt pohjaa siltä yhteistyöltä, joka meillä on EU:ssa puolustuskysymyksessä ja turvallisuuskysymyksessä rakennettu. Minusta sellainen ajatus, että jäisimme yksin, olisimme omillamme, ei päde enää läntisten demokratioiden kesken, EU-maiden kesken. Meillä on paljon riippuvuussuhteita toisiimme ja ei ole millään tavalla meidän intressissämme sanoa, että EU-sopimukset tältä osin ovat heikkoja, varsinkin kun nyt esimerkiksi Ranskan terroristi-iskun jälkeen tämä on lähtenyt käytäntöön, maat ovat antaneet apua. Mutta meidän politiikkamme ei ole minusta puolueettomuus, niin kuin Paavo sinä sanot, vaan meidän politiikkamme on verkostoituminen. Joo, tänä päivänä olemme verkostoituneet niin Ruotsin kanssa, EUn kanssa, teemme harjoituksia yhteisessä muidenkin kanssa. Tämä on minusta oikea linja. On turha antaa myöskin väärää kuvaa siitä, että tämä lauseke oikeasti nyt sitten olisi sotilaallisesti velvoittava, koska näin ei ole. Voimme vaikuttaa minä puhun vain tosiasioita, mutta meillähän on puolustusyhteistyösopimus Iso-Britannian kanssa ja Yhdysvaltojen kyllä kanssa, ja olemme NATOn kumppani. Osa ja teemme myös pohjoismaista yhteistyötä ja kahdenvälistä Ruotsin kanssa, mutta ei pidä antaa väärää kuvaa asiasta, mikä ei ole. Voimme itse kehittää näitä muotoja. Tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, että mikä tämä verkostoituminen on ja miten syvälle siinä ollaan menty ja mihin se meitä sitoo ja velvoittaa. Mitä se meille tarjoaa. Niin. Miten vastaatte kyllä esittämiin kysymyksiin? Mihin se velvoittaa? No, me ollaan tänä päivänä varsin syvällä yhteistyössä NATOnkin kanssa. Meillä on isäntämaasopimus, meillä on monta muuta sitoumusta, velvoitteita. Me ollaan niin kuin varsin syvällä monenlaisessa yhteistyössä. Ja tämä on iso kysymys, että voidaanko me käydä esimerkiksi tänä päivänä eduskunnassa julkinen keskustelu siitä, mihin kaikki tämänhetkiset sitoumukset meitä velvoittaa. Koska voin rehellisesti sanoa, että en itse kansalaisena esimerkiksi tiedä, mihin kaikkeen Suomi on sitoutunut ja mihin kaikkeen meitä velvoitetaan. Onko teidän mielestänne huono asia, että Suomi on verkostunut, niin kuin sanotte? Mitä? Onko se teidän mielestänne huono asia, että Suomi on verkostunut, niin kuin te sanotte? Ei, vaan se on huono asia, että montakaan näitä asiaa ei ole käsitelty avoimesti eduskunnassa, mikä on minun mielestä demokratian peruselementti. Yleensä paperit tulee eduskuntaan jälkikäteen, ne on käsitelty salassa hiljaisuudessa. Ja minusta on äärimmäisen tärkeää, että me tiedetään asioista kansalaisina. Käyttäkö tässä nyt vähän oppositiopolitiikkaa samalla, koska minusta on hieman omituista ja huolestuttavaakin, jos te pyritte Suomen presidentiksi, että istutte kansanedustajan. Te sanotte näin, että te ette tiedä, mihin kaikkeen Suomi on sitoutunut. Minä luulen, että tänä päivänä oikein kukaan ei tiedä sitä kokonaisuutena, mihin me ollaan sitouduttu, ainakaan veronmaksajista, jos ihmisiltä kysytään, että missä niistä tiedetään, että ollaan. Kun tässä nyt puhutaan verkostumisesta, sitä todella on tehty. Sitä on tehty moneen suuntaan. Se on se toinen pilari, joka myös on vahvistunut, niin kuin nämä muutkin meidän turvallisuuspilarimme. Ja mitä sitten tulee eduskunnan tietämykseen asioista, olen tavannut ulkoasiainvaliokunnan 18 kertaa tämän vaalikauden aikana. Eduskunnan valiokuntia lähes 50 kertaa yhteensä. Ja vielä erikseen aivan uutena tapana kaikkia eduskunnassa edustettuina olevien puolueiden puheenjohtajia 2 kertaa vuodessa.
täysin avoimessa tilaisuudessa, jossa on saanut ja voinut kysyä mitä tahansa, enkä ole koskaan kieltäytynyt mihinkään vastaamasta. Joskus jotenka, tiedon katko on ollut presidentin ja hallituksen välillä. Aika paljon selkoa, ainakin minä olen pyrkinyt antamaan kaikista siitä, mikä menossa on. Hyvä on. Ei mennä, kyllä ei mennä tähän tiedonkulkuun nyt sen tarkemmin, mutta haluan kysyä ehdokas Haataiselta tähän, kun puhutaan nyt siitä, että tämä koko EU, koko tämä pykälä on turha, se on tyhjää täynnä. Puhuimme tästä kriisitapauksesta, jonka mainitsimme. Oma mielipiteeni, millaisia liittoumia nyt syntyisi tällaisessa kriisitilanteessa Baltiassa tai jos Itämerellä olisi tällainen kriisi? Mikä olisi Suomen edun mukaista? Mihin pitäisi pyrkiä? Millaiseen liittoumaan? No tietysti, jos tällainen tilanne on, että Baltiassa on Venäjän ja Naton välinen sotatila, niin Suomen tämä geopoliittinen asema jo kertoo sen, että Suomeen kohdistuu myös varmasti silloin paineita. Eli Suomen intressissä on varmasti vahtia omia rajojaan ja pitää huolta siitä, että tänne nyt ei ainakaan muualta tulla. Mutta sitten se, että millä tavalla me voidaan antaa apua, niin se täytyisi analysoida siinä tilanteessa. Ja myös näin, että Virohan tulisi pyytämään tiettyä apua. Ja meidän pitää katsoa silloin, että mikä on myös meidän ja koko sen arvomaailman, jota edustamme esimerkiksi Euroopassa. Me ollaan sitouduttu Euroopan arvomaailmaan, niin sen kannalta, että mikä on Suomen asenne, millä tavalla me ollaan, minkälaista apua me pystytään antamaan. Hienoa, että viette tässä kohti seuraavaa keskustelua, nimittäin juuri siitä, että mistä tämä EU-puolustus oikein on ja mistä siinä on kysymys. Mutta ennen sitä, hyvät katsojat, tiedoksi, muistakaa, te voitte käydä äänestämässä omaa suosikkianne näistä meidän ehdokkaistamme sovelluksessa, jonka löydätte omalla kännykällänne osoitteesta yle.fi. Äänestää voi puoleen yöhön saakka. Ja nyt haluan kysyä Paavo Väyryseltä, kun kirjaa mainostatte aivan selvästi siellä, niin kertokaa nyt, että voitte laittaa sen pois, että mistä on kysymys. Tämä on vuonna 1996 kirjoittamani kirja Suomen puolueettomuus uudessa Euroopassa. Se oli dosentuuria varten kirjoitettu. Se on täysin ajankohtainen. Mm-hmm. Ajattelin antaa sen Pekka Haavistolle, että hän voi ryhtyä opiskelemaan tätä asiaa. Miksi juuri Haavistolle? Nyt on tärkeää huomata, että kun on kysymys aluepuolustuksesta, niin siinä on kaksi vaihtoehtoa. Joko valtio on sotilaallisesti liittoutumaton ja pyrkii pysymään sotien ja selkkausten ulkopuolella. Tai se liittoutuu, ja sitä kautta tulee liittoutumiseen liittyviä velvoitteita. Onneksi meillä ei semmoisia ole, vaikka Sauli Niinistön johdolla nyt yritetään Euroopan unionin perussopimusta tulkita niin, että se velvoittaa sotilaallisen avun antamiseen. Minusta sille tielle ei pidä mennä. Mitä Merja puhui, oli minusta tärkeä. Hän mainitsi sanan isäntämaasopimus. Se on asia, joka pitäisi tutkia eduskunnan perustuslakivaliokunnassa. Ovatko ministerit ja tasavallan presidentti toimineet virkavelvollisuuksensa vastaisesti, kun on hyväksytty tämä isäntämaasopimus kesällä 2014, eikä saatettu sitä eduskunnan käsiteltäväksi? Olen tehnyt tästä aloitteen, ymmärtää, että näin on 10 kansanedustajaa eduskunnassa, että saadaan muistutus ja perustuslakivaliokunta tämä asia tutkimaan. Aika kovia väitteitä hän antaa ymmärtää. Mitä kyllä vastaa Niinistö? Onko toimittu virkavallan vastaisesti? Tässä näyttää nyt tulevan päivittäin väite siitä, että toimivalta on ylitetty, eilenhän se oli keskustelu Mogherinin kanssa. Ymmärtääkseni tästäkin kyllä hallitus aika lailla keskusteli puolustusvaliokunnan kanssa, vai oliko se ulkoasiavaliokunnassa, ehkä Pekka muistaa paremmin, jotenka kyllä se eduskunnan tietoon saatettiin. Siinä ei ole sellaista sitoumusta, joka automaattisesti meitä okay. Väyrynen, onko teillä vielä muita kirjoja siellä pöydän alla? On. Kuka sen saa? No, jos sen nyt saa Sauli. No mä arvasin. Seuralehti kehotti antamaan jollekin toiselle ehdokkaalle kirjan tai suositella kirjaa. Minä suosittelin Saulille. Ettäkö kirjaa tiedä, että Ylen kanavilla ei mainosteta Väyrynen? Tässä kerrotaan, mitä Sauli on sanonut ja tehnyt. Ihan voi itse sieltä opiskella. No nyt siitä on mustaa valkoisella. Niin, se kertoa siinä meidän luottamuksellisesta kirjavaihdosta. Nyt kirjat pois. Mennään asiaan, se on hyvä. Väyryshow nyt hetkeksi poikki, jos sopii. Kiitoksia, joo. Ja nimittäin tällä hetkellä Brysselissä on menossa EU-huippukokous, jonka asialistalla on juuri tämä EU:n yhteisen puolustuksen kehittäminen. Siellä meitä suomalaisia edustaa pääministeri Sipilä. Maanantaina EU:n ulkoministerit hyväksyivät uuden sotilaallisen pysyvän rakenteellisen yhteistyön. Anteeksi nyt katsojat koukeroista kieltä, mutta näin on.
Mitä sanotte, ehdokas Vanhanen, mihin Suomen teidän mielestänne pitää pyrkiä EU:n yhteisen puolustuksen kehittämisessä tässä ja nyt? Tässä nyt, joo. Ensinnäkin mä olin myös neuvottelemassa tämän äsken puhutun Lissabonin sopimuksen artiklan, samoin kuin sopimuksen siitä, että pysyvä rakenteellinen yhteistyö muodostetaan nyt yli 10 vuotta myöhemmin, se lähtee liikkeelle. Ennen muuta sillä pyritään lisäämään jäsenvaltioiden yhteistyötä sekä sotilasteknologian kehittämisessä, kriisinhallintavalmiuksien lisäämisessä. Suomi on esimerkiksi lähtenyt mukaan siellä nyt ryhmään maita, jotka kehittää muun muassa radioliikennettä ja tämän tyyppisiä aiheita. Eli tällä pysyvällä rakenteellisella yhteistyöllä sillä pyritään lisäämään yhteistyökykyä, käytännön yhteistyötä. Meidän voisi sanoa vähän niin kuin kulttuurit sotilaspuolella yhdentyy. Uskon, että sillä tulee olemaan myös pitkässä juoksussa myös puolustusteollisuuden kannalta merkitystä. Mikä on se sotilaallinen ulottuvuus siinä, no, tai mitä sen pitäisi olla? Kaikki tämä on sotilaallista ulottuvuutta. Pitää selvä raja siinä, ettei sellaista illuusioita tai kuvitelmaa tule, että tämä olisi jotenkin niin kuin aluepuolustukseen liittyvä. Se ehkä välillisesti voi vaikuttaa teknologian kehityksen kautta, valmiuksen kehityksen kautta, mutta kyllä meidän pitää itse huolehtia omasta aluepuolustuksesta. Turvalla sanoa, että korvaa. Jos EU-pykälällä ei ole mitään merkitystä, niin nyt kun puhutaan EU:n yhteisestä puolustuksesta ja sitä koko ajan kehitetään ja tälläkin hetkellä siitä kokoustetaan, niin sanokaa, mihin Suomen pitäisi tässä asiassa panostaa? No, tämä pysyvä rakenne, sen puitteissa rakennetaan infrastruktuuria, joka mahdollistaa avun antamista ja avun vastaanottamista kriisitilanteessa. Sen puitteissa... Minkälaista apua? No se voi olla melkein mitä tahansa apua riippuen tilanteesta, mutta siinä pitää olla jonkinlainen infrastruktuuri niin, että voidaan tuoda se apu paikan päälle. Se ei siinä mielessä puhtaasti sotilaallinen tietenkään. Sitten on projektit, 25 projektia, joissa yritetään löytää erilaisia mahdollisuuksia luoda teknologisia väyliä, jotka sitten palvelevat tietenkin sotaväkeä, mutta jotka eivät ole muuta kuin sotilasteollisuutta. Ja sen jälkeen viimeisenä osana siinä on yhteiset operaatiot Keski-Afrikassa. Siinä ne on, eikä tarvitse olla enempää, koska sopimus samalla kieltää, että EU:sta tulee sotilasliitto. Tuula Haatainen, minkälainen EU:n puolustusyhteistyö on Suomen etu? Tämä pysyvä rakenteellinen yhteistyö, se on ihan hyvä asia, että siinä on edetty, mutta puuttuisin tässä siihen tapaan, josta tässä äsken keskusteltiin, että miten tämä asia on tuotu ja viety Suomen eduskunnassa läpi. Eli nämä kaikki isot asiat, joita Euroopassa nyt viedään eteenpäin, niin niistä eduskunta kokonaisuudessaan ei ole päässyt kunnollista keskustelua käymään ennen kuin nämä päätökset on tehty. Eli se on kyllä hallitukselle sellainen miinuspiste sinänsä. Puolustusyhteistyö on tärkeä, siinä pitää eteenpäin mennä. Me voidaan mutta tehdä yhteistyötä on Suomen erilaisissa asioissa, esimerkiksi kyberturvallisuuden vahvistamisessa, asehankintojen järkevässä tekemisessä. Voitaisiin varmasti asehankinnoissakin päästä pienempiin kustannuksiin, jos voitaisiin jotain tehdä yhdessä. Teknologinen yhteistyö, tietojenvaihto, kaikki tämä palvelee meitä yhdessä ja Suomea erityisesti Euroopan unionin jäsenmaana. Mutta tässä vähän nyt kierretään taas kissa kuumaa purraa. Jos kehitellään yhteistä puolustusta, kriisiä toki on monenlaisia, mutta ihmisten mielestä silloin puhutaan yleensä vakavasta tilanteesta. Ihmiset haluavat suojaa ja olla varmoja siitä, että apua tulee ja ehkä, että apua voidaan myös antaa. Jos nyt puhutaan siitä, visioikaa, millainen EU-puolustus olisi Suomen kannalta hyvä, Pekka Haavisto? No kyllähän tämä avun antaminen ja vastaanottaminen on sellainen asia, jota tässä nyt harjoitellaan. Kriisihän voi olla monenlainen. Se voi olla ympäristökriisi, pakolaiskriisi, se voi olla sotilaallinen kriisi, se voi olla joku kriisi, joka säteilee Euroopan ulkopuolelta, Välimeren alueelta tai muualle Eurooppaan. Ja on erittäin tärkeää, että harjoittelemme muiden eurooppalaisten maiden kanssa kaikkea tätä, joka liittyy avun antamiseen ja vastaanottamiseen. Suomen kannalta ennen kaikkea huoltovarmuuskysymykset on meille tärkeitä. Niitä pitäisi harjoitella ja sotilaathan osaavat vain sen, minkä ovat harjoitelleet. Eli toivon itse, että tämä pysyvä rakenteellisen yhteistyön muodot tuo sitten tullessaan myöskin aitoa harjoittelutoimintaa näihin asioihin. Mutta olen Merja Kyllösen kanssa samaa mieltä siitä, että loppujen lopuksi kysymys Euroopassa on siitä, miten saamme rauhoitettua
alueitamme ulkopuolella, Välimeren alueella, Keski- ja Itä-Euroopassa. Rauhan projektistahan tässä on kysymys. Vielä Niinistö, te olette puhunut EU:n yhteisestä puolustuksesta kauan ja sen kehittämisestä. Nyt te pyritte jatkokaudelle. Miltä EU:n yhteinen puolustus näyttää teidän tulevaisuuskartoissa? Sitä nimenomaan yritetään nyt avata. Otin hallituksen kanssa esille sen, että juuri tuo avunantolausekkeen yhteinen ymmärtäminen olisi tärkeää. Olen itse harrastanut sitä kyselyä, enkä ole saanut kovin selviä vastauksia oikeastaan kovinkaan monelta eurooppalaiselta. Eikä saatu tänäänkään, niin kuin tässä kuultiin, niin tätä ymmärretään aika eri tavalla. Meidän täytyy hakea yhteinen ymmärrys sille, mutta vaikkei sellaista löytyisikään, niin olen kyllä Pekan kanssa samaa mieltä. On hyvä, että me puhumme mahdollisimman pitkälle eurooppalaisesta käsityksestä siitä, kuinka me tuemme toinen toisiamme, koska tiukan paikan tullen jokainen askel siihen suuntaan on hyödyllinen. Se on aivan selvä. NATO-jäsenyyttä teistä kannattaa vain Nils Thorvalds, joka siellä pyytää puheenvuoroa. Perustelkaa, miksi Suomen teidän mielestänne pitää hakeutua NATOn jäseniksi niin ikään kuin mahdollista? No itse asiassa se, koko se keskustelu, vähän jaaritteleva keskustelu, joka nyt on käyty tässä, osoittaa, että muuta käytännön ratkaisua ei itse asiassa ole. Jos valtio joutuu kriisiin, niin me olemme mukana ja me olemme mukana Naton puolella. Ennen sitä, ja nyt siteraan melkein suoraan, mitä Sauli äsken sanoi, haemme yhteistä ymmärrystä muiden kanssa EU:n puitteissa. Sehän tarkoittaa sitä, että sitä yhteistä ymmärrystä ei tule, jolloin pitää olla sen verran realisti, että jätetään ne päiväunet. Ja siitä syystä, jos me haluamme luoda turvallisuutta, niin ainoa käytännön ratkaisu on hakea NATO-jäsenyyttä. Matti Vanhanen, tähän kommentti. Joo. Minusta vakautta Pohjois-Euroopassa parhaiten tällä hetkellä edistetään sillä, että Suomi ja Ruotsi pysyvät NATO-jäsenyyden ulkopuolella. Me olemme kaikki tottuneet täällä tähän asetelmaan, joka on, ja meidän turvallisuutta ja suomalaista turvallisuutta ei ensisijaisesti palveli se, että NATO ja Venäjän pääraja tuotaisiin tähän Suomen kohdalle. Tämä on se peruskanta. Mikäli tämä vakaus järkkyy meistä riippumattomista syistä, niin meillä pitää olla luonnollisesti sen, niin kuin kansallista itsetuntoa tehdä niitä ratkaisuja, jotka siinä tilanteessa arvioidaan Suomen kannalta. Saanko palata tähän äskeiseen? Minusta NATO on nyt ei pidä lisätä. EU:n puolustusulottuvuuden kehittämisellä, sillä parannetaan EU-jäsenmaiden keskinäistä solidaarisuutta pala palalta. Mihin se aikaa myöten johtaa, sitä emme tiedä, mutta me ihmettelen sitä pyristelyä, joka tässä on ikään kuin pois tästä Länsi-Euroopan maiden keskinäistä yhteistyöstä. Sitä yhteistyötä tarvitaan hyvin monenlaisissa kysymyksissä. Pekka äsken luetteli aika hyvin niitä. Niin, nimittäin käsitteellisesti on äärimmäisen tärkeää pitää kolme asiaa erillään EU:n puolustukseen liittyen. Puolustusalan yhteistyö on hyvä asia, ja minäkin sitä kannatan. Yhteinen puolustus Euroopan unionin kielenkäytössä tarkoittaa yleensä kriisinhallintaa, jota ollaan kehittämässä yhä kovempaan suuntaan. Meillä oli Lapissa 100 hävittäjälentokoneen kriisinhallintaharjoitus. Mitä siinä muuta harjoiteltiin kuin sitä, että mentäisiin yhdessä puuttumaan kovasti sotilaallisesti johonkin kriisiin Euroopan unionin alueen ulkopuolella. Ja sitten on kolmas tämä avunantolausekkeen tulkinta, jolla pyritään muuttamaan Euroopan unionin sotilasliitoksi. Ja nämä kaksi viimeistä askelta, siis yhteinen puolustus ja tämä sotilasliittoratkaisu, ovat semmoisia, jotka eivät ole Suomen etujen mukaisia. Palataan NATOon. Tämä EU-yhteinen puolustus käsiteltiin jo. Sauli Niinistö, te sanotte Yle Vaalikoneessa, että NATO-jäsenyyden hakeminen on riippuvasta olosuhteista. Kertokaa nyt äänestäjille, olosuhteista, tilanteista. Kertokaa nyt äänestäjille, että minkälaisissa olosuhteissa tai tilanteissa NATO olisi Suomelle mahdollinen ratkaisu. No minäpä kerron. Ensinnäkin tässä olosuhteessa, jossa me olemme, minä en kannata NATOon liittymistä. Nimittäin me menettäisimme silloin sen mahdollisuuden, josta täälläkin on puhuttu, pysytellä kriisin ulkopuolella. Jos me olisimme NATOn jäsen, me olisimme automaattisesti osallinen siinä, mitä aluksi puhuimme valtion kahinan osalta tai suorastaan sotilaallisen yhteyden osalta. Mikä sitten saattaa muuttaa tämän? Ruotsin NATO-jäsenyys aiheuttaa joka tapauksessa meille tarpeen puhua, mitä tapahtuu meidän ja Ruotsin väliselle hyvin pitkälle olevalle puolustusyhteistyölle, ehkä ei mitään. Se ei ole kuitenkaan kaikkein merkittävin asia,
Mutta jos nyt sitten spekuloida täytyy, niin jos kävisi niin, että syystä tai toisesta Venäjän ja Euroopan unionin välit kriisiytyisivät, jolloin Venäjä alkaisi ymmärtää, että Euroopan unioni ja sen jäsenmaat, Suomi mukaan lukien, on samanlainen vihollinen kuin NATO. Niin silloin, jos me joutuisimme tällaiseen tilanteeseen, jolloin me tavallaan olemme sen leiman otsaamme saaneet, se on siihen lyöty, niin silloin me joutuisimme kyllä miettimään minusta hyvin vakavasti NATO-jäsenyyttä, jos tavallaan se etu, joka meillä tällä hetkellä on, olisi menetetty. Mutta haluan nyt tässä todeta, että en oikein usko, että sellaiseen päädytään sen vuoksi, että tällä hetkellä Venäjään pyrkii lähentymään Euroopan unionia. Toinen positiivisempi kuva on sitten se, että jos yhtäkkiä palattaisiinkin liennytykseen samaan tapaan kuin vuosituhannen vaihteessa, jolloin puhuttiin jopa siitä, että jos Venäjä harjoittelisi yhdessä Naton kanssa, silloin oltaisiin pehmeämmässä tilanteessa, huomattavasti pehmeämmässä tilanteessa. Mutta tärkeänä minä pidän sitä, että me säilytämme tuon mahdollisuuden, koska se jo sinänsä on meille väline. Kiitos. Sanokaa, kaikki lauseet on täynnä josla alkavalla ja lauseita. Niin, koska minä spekuloin sitä, mitä tulevaisuudessa saattaa tapahtua. En minä voi väittää, että näin tapahtuu. Sanokaapa, siksi jos ne teistä, jotka olette sitä mieltä, että EU:n nimissä tehtävä puolustusyhteistyö on oikea ratkaisu ja NATO väärä, niin Sauli Niinistö tässä puhuu Venäjästä. Niin miten nämä ratkaisut eroavat Venäjän kannalta toisista? Miten Venäjä reagoi sen mukaan, onko Suomi tekemässä EU-yhteistyötä puolustuksen saralla vai NATO-jäsen? On aivan eri asia, jos tulee todella tämmöinen suuri konflikti Naton ja Venäjän välillä, mistä tässä nyt puhuttiin. Se olisi todella niin kuin paha merkki, siinä olisi silloin Yhdysvallat mukana ja näin poispäin. Minusta se kysymys, joka tässä nousi esille, Suomi-Ruotsi-yhteistyö on meille erittäin tärkeä täällä alueellisesti. En halua sitä riskeerata NATO-jäsenyyden kautta, enkä kannata NATO-jäsenyyden hakemista. Mutta tämä EU:n puolustusyhteistyö totta kai tarjoaa tällaisiin alueellisiin kriiseihin mahdollisuuden reagoida. Ja yksi asia, joka Natossa, suomalaiskeskustelussa ei tule niin paljon esiin, Natossahan on paljon sellaista turbulenssia, Turkin kysymys, Puolan ja Unkarin uusi politiikka ja tämän tyyppinen, joka ei tee Natosta tänä päivänä välttämättä ihan niin vahvaa kuin miltä se ulkopäin näyttää. Näitä pitää analysoida tarkasti ja minusta meidän linjamme tehdä EU:n kanssa yhteistyötä ja sitten tehdä kahdenvälisiä sopimuksia on nyt oikea. Kysytään ehdokas Kyllöseltä tästä NATO-jäsenyydestä, kun sitä sekä kannatetaan että vastustetaan perusteena Venäjä. Niin Venäjän presidentti Vladimir Putin on sanonut, että jos Suomi on Naton jäsen, Venäjä suhtautuu maiden väliseen rajaan vihollisrajana. Minkälainen muutos nykytilanteeseen se teidän mielestänne on käytännössä? Ja kyllähän se on valtavan iso muutos. Meillä on pitkä yhteinen raja Venäjän kanssa ja väistämättä se olisi sitten, jos me oltaisiin NATO-jäseniä, niin Naton miksi raja. Miksi Venäjä suhtautuisi eri tavalla tähän rajaan, jos EU:n puolustusyhteistyö etenee kovin syvälle kuin jos se on NATO-raja? No, tällä hetkellä ainakin on lähdetty siitä, että EU:n yhteinen puolustusyhteistyö, vaikka se menisi kuinka pitkälle, niin se on joka tapauksessa NATOlle alisteinen, koska suurin osa EU-jäsenmaista on NATO-jäseniä. Ja siinä suhteessa tietysti puhuttaisiin aika pitkälti myös siitä kysymyksestä, että mikä ero on sitten sillä, jos viedään tämä eurooppalainen puolustusyhteistyö pitkälle. Onko se vaan niin kuin portti NATO, jota ei sitten uskalleta sanoa. Ja iso kysymys on siinä, että miten me pysytään liittoutumattomana. Se on ollut meidän pitkä linja, se on ollut kansalaisten tahto, se on ollut eduskunnan tahto. Ja minun mielestä on todella paljon fiksumpaa pysyä kokonaan liittoutumattomana. Tässä puhuttiin Venäjän suhtautumisesta siinä tilanteessa, että tätä EU-ulottuvuutta vahvistetaan tai ollaan menossa kohti NATOa. Mitä sanoo Tuula Haatainen? Miten sitten, se eroaisi? Sitten Laura Huhtasaari. Minun mielestä tässä NATO-keskustelussa, kun tätä nyt koko ajan asetetaan, että pitäisikö liittyä vai ei, niin pitää kysyä, että miksi tämä asiantila, että me olemme liittoutumaton maa, niin pitäisi muuttaa? Kai te olette tietoinen siitä, jälkeen, että kansalaisetkin haluavat tietää teidän kaikkien selvän kannan tähän. Minä en kannata Suomen NATO-jäsenyyttä, mutta samalla hengenvedolla
vastaa myös, että jokaisessa tilanteessa Suomi itse päättää itsenäisesti. Kukaan ei määrittele meidän tahtotilaamme siihen, että mikä on liittoutumattomuuteen tai liittoutumiseen. Mutta se Venäjä. Mutta kysyn näin päin, että miksi meidän pitäisi muuttaa liittoutumattomuuden tilaa, joka me ollaan sotien jälkeen pystytty ylläpitämään. Rauha ja vakaus tällä Itämeren alueella. Ja mä olen aivan vakuuttunut siitä, että Suomi pystyy liittoutumattomana tässä roolissa tätä vakautta myös paremmin edistämään. Ja siinä on tehty hyvää työtä. Ja siitä syystä Suomen ei pidä lähteä tässä hoipertelemaan ja NATO-jäsenyyttä hakemaan. Ei hoipertelemaan. Mitä sanoo Huhtasaari? No siis tässä on kysymys suurvaltapolitiikasta. EU ei ole suurvalta. Ja jos me haluamme sotilaista selkärankaa, niin kyllähän se tulee Yhdysvalloilta. Eihän Yhdysvallatkaan siitä pitäneet, että Kuubaan tuli Venäjän ydinohjus. Suurvaltapolitiikka, ei Venäjä halua NATO-rajaa lähelle. Kyllä Venäjä siihen reagoi ja se Venäjä todellakin kokee sen sitten vihamielisenä rajana. Ja me olemme hyvin pitkään pystyneet olemaan tässä välissä ja diplomaattiset suhteet. Ja sillä diplomatiallakin on tehoa, koska meillä on oma puolustus ollut aina niin hyvässä kunnossa. Ja se, että ei EU:ssa sitä sotilaallista selkärankaa juuri paljon oli. No Britanniassa kyllä, mutta sekin nyt eroaa EU:sta. Joten EU:ta ei katsota uskottavana vastuksena. Tarkoitat, että Venäjä ei katso? Venäjä ei katso, että EU on uskottava vastus. Tässä on kysymys Yhdysvaltojen suurvaltapolitiikasta, Venäjän suurvaltapolitiikasta. Ja nyt 20 vuoden päästä Kiinassa tulee hypervalta. Arvioisin itse näin, että sotilaallinen ja taloudellinen hypervalta, joten tässä nyt on mielenkiintoisia aikoja edessä. Tästä kommentti Sauli Niinistölle. Huhtasaari sanoi siinä, että Venäjä ei katso, että pelote on riittävä, jos puhutaan EU:n yhteisestä puolustuksesta. Estevan. Niin, Venäjän suhtautuminen on varmasti vähän toisenlainen NATOon ja EU:hun. Ja tässä tulee myöskin sellainen ei-sotilaallinen tekijä, vähän imago-kysymys. Jos ajatellaan venäläistä tai neuvostoliittolaista historiaa, niin siellä on nimenomaan pahana nähty USA, NATO, nämä kirjainyhdistelmät, jotka on myöskin lanseerattu aika syvälle venäläiseen mielenlaatuun, että paha piilee siellä. Sen sijaan Euroopan unionin kohdalla tilanne on ehkä hivenen toinen. En minä pitäisi Euroopan unionia minä paperitiikerinä, etenkin jos mennään eteenpäin. Mutta ensin meidän on, niin kuin puhe oli, selvitettävä se, että miten kukin näkee tuo perusvelvoitteen. Turva lähti Venäjä siinä, lähestyy tällä vanhanen. Hetkellä Euroopan unionia selvästi. Vanhanen sitten turvassa. NATO on sotilasliitto, EU ei ole sotilasliitto. Siinä on merkittävä ero myös Venäjän kannalta. Kyllä Venäjä näkee nämä erot. Mehän teemme yhteistyötä myös NATOn kanssa. Me olemme rauhankumppanin NATOn kanssa. Meillä on hyvin pitkälle menevää aseteknologista yhteistyötä Yhdysvaltojen kanssa. Oikeastaan sellaista, jota ehkä nyt vasta PRY:n merkeissä EU-jäsenmaiden kesken tehdään. Mutta kyllä Venäjä tarkastelee näitä kahtena eri asiana. Mutta meidähän pitää tietysti itse tehdä ne ratkaisut, että millä tavalla me parhaiten suomalaisten turvallisuutta ajamme. Ja kyllä siinä se, että Länsi-Euroopan maiden kanssa eri tavoin tiivistämme yhteistyötä, koska EU:n voimavaroja ovat kaikki taloudelliset voimavarat, diplomaattiset voimavarat. Voisimme varmasti aika paljon tehdä esimerkiksi pankkiyhteyksien osalla, jos kriisi syntyy. Että EU ei ole suinkaan hampaaton. Sitten turvassa. Venäjällä on erittäin pitkät militaristiset perinteet. Menee takaisin jonnekin Pietari Suureen, jos ei kauemmin. Ja siitä syystä silloin, kun Vladimir Vladimirovich Putin puhuu Suomen rajasta vihollisen rajana, niin hän puhuu itse asiassa sisäpoliittisilla tarkoituksilla. Hän tarvitsee sen viholliskuvan, jotta hän voisi käyttää varoja, Venäjän varoja, vielä enemmän väärin kuin mitä hän tällä hetkellä käyttää. Ja siitä syystä ei pidä katsoa niitä puheita vaan ikään kuin at face value, ikään kuin ne puhuisi totta. Ne harrastaa politiikkaa sisäpolitiikkaa ja siitä syystä pitää olla vähän kylmäkiskoisempi Vladimir Putinin puheisiin. Joo, tämä on juuri sitä imagoa. Puolta, johon viittasin. Okay, Putinin puheesta päästäänkin tähän seuraavaan teemaan. Yle julkaisi toissapäivänä NATO-kyselynsä tulokset ja kielteisesti NATOon ja jäsenyyteen suhtautuvien määrä suomalaisissa on edelleen hienoisessa kasvussa.
Pekka Haavisto, te olette muuttanut mielenne siitä, olisiko Suomen NATO-jäsenyys alistettava kansanäänestykselle. Mikä muutti mielen? Olen vaihtanut mielipidettä tässä asiassa oikeastaan kahdesta syystä. Toinen on se analyysi, joka on tehty siitä, mitä tapahtui Yhdysvaltain presidentinvaaleissa Trumpin tultua valtaan tai ennen sitä ulkoisen vaikuttamisen kautta. Propagandavaleuutiset. Kyllä, propagandavaleuutiset ja niin kuin nyt nähdään tai ainakin epäillään maan rajojen ulkopuolelta tehty suuri vaikutus, ehkä myöskin Brexit-äänestyksessä. Ja NATO-maita on 29, kahdessa on ollut kansanäänestys näistä Unkarissa, Sloveniassa niin kuin suojasään aikana. Nyt jos täällä lähdettäisiin kansanäänestykseen, Suomesta tulisi tämmöinen nettivaikuttamisen, hybridivaikuttamisen laboratorio. Asia vietäisi itse asiassa pois suomalaisten käsistä. Puhutteko nyt Venäjästä tässä? Sekä Venäjästä että miksei läntisistäkin vaikutusyrityksistä, mutta varmasti, jos nyt epäillään, että Yhdysvaltain presidentinvaaleihinkin oli Venäjällä vaikutusta, niin se on todellista. Eli toinen, ei kansanäänestykset tästä syystä, mutta kertokaa, kyllä, mitä se voisi olla käytännössä, kun te sanotte, että Suomesta tulisi laboratorio. Kyllä, se voisi olla kaikkea sitä, missä etsitään niitä tavallaan epävarmojen ääniä, epävarmojen ryhmiä, tiedon syöttämistä, väärien tietojen syöttämistä, valeuutisten syöttämistä. Myöskin itse asiassa sellaista, jota naapurimaat tai joku voisi harrastaa, että sanoisi, että jos te äänestätte näin, me teemme tällaisen sotilaallisen siirron. Että asia on nyt Suomen kansan käsissä, pannaanko vaikka ydinaseita tai ohjuksia jonnekin. En halua tällaista sirkusta tämän ympärille. Toinen syy, joka liittyy kansanäänestyksen tällaiseen periaatteeseen, jos halutaan olla, niin kuin täällä toivottiin, ketterä, sellaisessa tilanteessa, että haluamme käyttää sitten omaa vaikutusvaltaamme mahdollisessa jäsenyydessä. Jos meillä olisi kansanäänestysrakenne, se on ajallisesti aika pitkä. Tulee kysymys, kuinka pitkään kansanäänestykset ovat sitovia. Ei sitäkään oikein tiedetä. Tämä on erittäin vaikea ymmärrän kysymys. Tämän, mutta pysytään tässä valeuutisoinnissa ja tässä mainitsemanne sirkuksessa. Laura Huhtasaari, mitä te vastaatte? Onko niin, että ihmisiä on niin helppo manipuloida tänä päivänä, että tällaisia kansanäänestyksiä on jopa vähän vaarallista järjestää? Tässä tuli esille se, että kun Putin puhuu, vaikka Suomessakin, niin se puhuu silloin venäläisille, niin Putin on kova naama, kyllä. Putin on kova naama Venäjällä, kyllä. Ja Venäjä tarvitsee vahvan johtajan, että siellä ei tule kaaosta. Mutta Putin ei ole niin kova naama, että se pystyisi vaikuttamaan Suomen äänestystulokseen, Yhdysvaltojen äänestystulokseen tai Iso-Britannian äänestystulokseen. Varmasti Venäjä trollaa ja yrittää vaikuttaa, mutta kyllä minä uskon siihen, että kun tämä tiedostetaan ja avoimesti tuodaan esille ja käydään läpi, niin kyllä minä järjestäisin kansanäänestyksen. Minä luotan Suomen kansaan. Sinä luotat, että kansalla on tiedot. Haatainen. Tuula Haatainen ja sitten Paavo Väyrä. Mä Pekalle nyt ihan, että mä oon monessa paneelissa tämän kuullut, että sinä vastustat tätä kansanäänestystä. Minusta se perustelu on väärä, että ei kansanäänestystä. Että sillä perusteellahan me voitaisiin perua lähes kaikki vaalit. Monet maat harrastavat erilaista vaikuttamista. Ja ulkopolitiikasta kansanäänestys on ainoa, aivan eri asia. Ainoa keino on se, että kansalaisia vahvistetaan näkemään, tunnistamaan valeuutiset. Tämä hybridivaikuttamisen vastustaminen, Suomessa on tämä keskus nyt aloittanut toimintansa. Minusta on hyvin tärkeää, että keskitytään siihen, että ei kansanäänestystä voi jättää tekemättä siitä syystä, että meihin yritetään vaikuttaa. Siihen pitää vaikuttaa, että hybridivaikuttaminen voidaan taittaa. Eli ehdottomasti pitää kansanedustajiin ja ministereihin voidaan vaikuttaa. Monipuolijärjestelmä, monet muut asiat ovat äänestyksen alla, esimerkiksi eduskuntavaaleissa tai presidentinvaaleissa. Mutta jos äänestään yhdestä ulkopolitiikan kysymyksestä, joka liittyy myöskin lähialueiden toimintaan. Se on aina toinen asia. Tämä on erittäin kiinnostavaa keskustelua ja tärkeää hyvin tätä päivää. Siis kysymyshän on siitä, että mistä te tiedätte, kun te kannatatte vaikka kansanäänestyksiä, että kansalla on tarpeeksi tietoa päättää ja muodostaa käsityksensä niinkin tärkeästä asiasta kuin esimerkiksi NATO-jäsenyys. Ja sitten ikään kuin sen varaan te päättäjät ripustatte kantanne. Minulla on nyt puheenvuoro. Näin toki kerrottiin. Antakaa palaa. Ensinnäkin en kannata NATO-jäsenyyttä, enkä myöskään sitä, että Euroopan unioni muutetaan sotilasliitoksi, jolloin siitä tulisi NATOn eurooppalainen pilari. Nyt puhuttiin tästä mutta kansanäänestys, jos kuitenkin on sellainen valtiollinen johto, joka haluaa, että mennään NATOon, niin silloin pitää olla kansanäänestys ehdottomasti. Ja tähän liittyen perustuslain mukaan tarvitaan 2/3 eduskuntaenemmistö. Huomasin, että Sauli oli jossakin spekuloinut sillä, että ehkä voitaisiin yksinkertaisella enemmistöllä. Minä en voi ymmärtää tuota ollenkaan.
Kyllä siihen tarvitaan 2/3 enemmistö. Minä olen muuten tehnyt kansalaisaloitteen, että perustuslakiin otettaisiin määräys, että aina kun Suomen kansallista suvereniteettia merkittävästi tai ratkaisevasti kavennetaan, pitää olla kansanäänestys. Mm. Silloin myöskin tähän NATO-asiaan tulisi selvyys, pitäisi olla kansanäänestys. Suurvaltaistava informaation vaikuttaminen ja se, että onko kansalla tarpeeksi tietoa päättää tällaisesta asiasta. No jos me ollaan vähänkin realisteja, niin me tiedämme, että kansalla ei koskaan ole kaikki tiedot, ei meilläkään ole kaikki tietoja. Ja siinä mielessä se, että me ruvetaan tässä vetämään jotain linjaa, että nämä ihmiset eivät tiedä ja nämä tietää, siitähän ei tule mitään. Tällä hetkellä on erittäin tehokkaita menetelmiä vaikuttaa ihmisten alitajuntaan ja me emme tiedä, millä tavalla ne vaikutteet tulevat meille. Mutta me ajaudumme, ja siinä mä luulen, että jos mä otan tästä Paavon heitosta kiinni, jotta me emme joutuisi sellaisen tilanteeseen, että vähemmistö päättää meidän suhtautumisesta NATOon tai meidän liittymisestä NATOon, niin mä luulen, että kaikista Pekan huomioista huolimatta me joudumme käymään myöskin sitä kansanäänestystä, koska se on ainoa tapa legitimoida päätöstä liittyen. Vielä pari puheenvuoroa Kyllönen, sitten Niinistö. No, tänä päivänä on äärimmäisen tärkeää, että me puhutaan näistä asioista ja kansa saa sitä tietoa. Sitä peräsin jo tuossa aiemmassa puheenvuorossa, että näitä asioita ei voida käsitellä salaa ja eduskunnalta piilossa niin, että kansalaiset ei myöskään saa avoimesti tietoa. Paavisto viittaa nyt siihen, että tietoa ikään kuin masinoidaan ulkopuolelta. Vai no, silloin me ei voitaisi järjestää yhtään ainutta vaalia perustaen siihen, että kansalaiset eivät tiedä tai ymmärrä, mistä ovat äänestämässä. Me voitaisiin perua nämäkin presidentinvaalit, koska nämähän on ulkopoliittiset. Vaalit väistämättä. Ja mä oon huolissaan siitä, että vihreillä on ollut hyvin vahva kanta siihen, että kansanäänestys kyllä. Ja Pekka voisi vastata siihen, että mikä on, onko puolueen kanta muuttunut myös siinä, missä sinun kanssa? Olen tässä ehdokkaana, en puolueen edustajana. Ja minusta tämä tilanne, missä olemme, puhutaan nyt vaikka seuraavan 6 vuoden aikana, ajatelkaa missä tilanteessa Suomi ja mikä maa tahansa, joka NATOn ulkorajalta haluaisi liittyä NATOon, missä valtavassa painessa se on. Kyllä silloin täytyy luottaa myöskin eduskunnan päätöksentekokykyä juuri tähän enemmistöön, johon Paavo viittasi, että tämä vaatii perustuslain säätämisjärjestyksen. Totta kai se kansan mielipiteen. Kansanäänestys on neuvoa antava. Hei, tämähän vilkastuu. Niinistö. Ensin pari oikaisua. Minä en spekuloi sillä, mitenkään toiveella, että eduskunnassa olisi vain yksinkertainen enemmistö. Totean vain, että se on vähän kyseenalainen. Toinen, sanoitte, että jotenkin, että tässä seurataan, poliittinen johto seuraisi kansan mielipidettä. Eihän se niin menisi, vaan meneteltäisiin samalla tavalla kuin EU-asiassa. No, jos kuuntelette herkällä korvalla, sopiiko se paremmin? Ensin hallitus, tässä tapauksessa myös presidentti, lähtee tekemään ehdotuksen, neuvotellaan ja sitten kysyttäisiin kansalta. Ongelma on nyt, ja hyvä, että Niels on havainnut sen legitiimisyyden. Onko se kansanäänestys tai muu ehdottoman luotettava tapa saada tuki mikä kansalta? No, sepä onkin ongelma. Mutta Pekka, hyvä, kaikissa jäsenmaissa on jollain tavalla selvitetty NATOlle se, että kansan enemmistö kannattaa. Näin koska, pitää olla. Koska NATO edellyttää sitä. Kyllä. Sopiiko sinusta Suomessa sitten ihan tavallinen mielipidetiedustelu? Mehän olemme nähneet, että ne vaihtelevat ja te toivotte, että ne vaihtelisivat vielä enemmän. Meillähän, mutta kun on eduskuntavaalit, on olemassa. Joo. Eduskuntahan on totta kai se elin, joka tällaista kysymystä päättää. Varmasti, kuten minusta Nils on aikaisemmin sanonut, eduskuntavaalit, joissa tämä on teemana. Kyllä. Joo, mutta kyllä eduskuntavaaleissa, niin eiköhän siellä sisäpolitiikka ole tärkeämpi, mutta jatkaisin hetken. Jos edetään piittaamatta kansan mielipiteestä, minä väitän, että eduskunnassa nousisi pääargumentiksi NATOa vastaan se, ettei kansa edes kuultaisi. Ja viime kädessä NATOn huippukokouksessa, johon Matti pari keskustelua sitten viittasi, eräät maat saattavat hyvinkin osoittaa sormella, että hetkinen, hyväksymmekö me tällaista. Ja lopputulema tulisi olemaan se, että Suomi jakautuu sisäisesti pahemmin kuin se on 100 vuoteen jakautunut. Olen aivan vakuuttunut, nämä ovat syviä tuntemuksia. Kun meillä on vielä asevelvollisuus, niin kyllä isien ja äitien pitää saada tästä asiasta päättäjä. Demokratia ei ole täydellinen, mutta se on parasta, mitä meillä on. Ihmisten täytyy saada vaikuttaa äänestämällä omiin asioihin. Perustuslain muutoksessa on vähemmistön suoja myöskin, että jos perustuslakia muutetaan,
Se on erittäin raskas prosessi eduskunnassa ja siellä tulee juuri tulkituksi se, että on ehdoton enemmistö tällaisilla kysymyksillä. Kiitos. Nyt jatkamme eteenpäin Venäjästä. Nils Torvalds on sanonut aikaisemmissa tenteissä, että kaikki me tiedämme, että Venäjä kulkee kohti kriisiä. Matti Vanhanen, mitä mieltä olette tästä, että Venäjä kulkee kohti vääjäämätöntä kriisiä? Nyt ei puhuta sotilaallisesta kriisistä, vaan Venäjästä yhteiskuntana. Joo, saan onneksi aina ensimmäisenä vasta, mutta äskeiseen en pidä kansanäänestystä tarpeellisena, jotta myös NATO-maat tietävät, että täällä on aito kansan tahto sille, että me olemme valmiita täyttämään siihen liittyvät velvoitteet. Venäjällä on isoja riskejä. Sen väestöpolitiikka on menossa huonoon suuntaan. Väki vähenee, sen infrastruktuuri on rapistumassa, se on puhtaasti raaka-ainepohjainen talous, jonka rahat ei riitä sen valtavan maan infrastruktuurin ylläpitämiseen. Se ei pitkään aikana ole kyennyt tuottamaan globaaleille maailmanlaajuisille markkinoille haluttuja tuotteita tai palveluita. Eli siellä on valitettavasti tämmöinen hyvin heikko kierre, jonka se riski ehkä meidän kannalta on se, että sellaiset asiat kuin ympäristösuojelu, helposti jää hoitamatta ja pahimmassa tapauksessa aikaan myöten tulee myös tämmöinen kansainvälinen legitimiteetti kriisi, että sosiaaliset paineet kasvavat. Nyt heidän pitää presidentinvaalien jälkeen heidän pitää muun muassa tehdä iso eläkeuudistus. Katsotaan, riittääkö siihen rohkeutta. Tai rahat. Se on ehkä ensimmäinen merkki siitä, että ovatko he katsoneet, mitä kello on lyönyt. No tässä tuli kuvattua sitä, että minkälaisissa ongelmissa Venäjän yhteiskunta on, mutta miten tämä venäläinen tilanne, miten se vaikuttaa Venäjän ulkopolitiikkaan? Laura Huhtasaari, minkälaisia paineita sieltä tulee Venäjän ulkopolitiikkaan? No nythän meillä on tämä kaasuputki on yksi asia, että koska tosiaan Venäjällä on tämä yksipuolinen teollisuus ja vähenevä väestö, niin kyllähän siitä... Kyllä kauppapolitiikka on myös politiikkaa, mutta ymmärrän, miksi Suomi katsoo sitä kaupallisesta näkökulmasta, koska Suomestahan yleensä aina ostetaan, että jos nyt sitten mikäli Fortumin toimitusjohtaja katsoo, että se on hyvä bisnes, niin onhan se hyvä, että Suomikin sitten, mikäli se tulee, niin sitten ostaa sen, että siinähän Fortum saa sitten neuvotteluasemaa myös Venäjän suuntaan. Mutta kyllä se tulee vaikuttamaan, koska Venäjä haluaa lisätä omaa vaikutusvaltaansa ja mielellään varmasti nyt sitten peesaa Kiinaa. Joten se tulee vaikuttaa Suomeen ja mehän tehdään Venäjän kanssa yhteistyötä, kaupankäyntiä, kulttuurinvaihtoa ja tästä on pidettävä kiinni, mutta nyt näen, että kun Putin nyt jatkaa, niin tilanne saattaa jatkua tällaisena ja meidän pitää pitää näitä hyviä suhteita yllä, mutta kyllä vähän jo mietin, että millaista henkilöä on Putinin jälkeen tulossa, että tulisiko meille joskus myöhemmin jopa Putinia ikävää, että tässä pitää hereillä olla koko ajan, että tilanteet saattaa nyt muuttua tosi nopeasti. Ylen tänään muuten avatussa vaalikoneessa kysyttiin, onko Venäjä uhka Suomen turvallisuudelle. Teistä ainoastaan Laura Huhtasaari oli sitä mieltä, että Venäjä on uhka Suomen turvallisuudelle. Kuka ei näin sanonut, niin voisi ehkä Laura, vaikka puhuitkin äsken, niin saat perustella, mikä ihmeen uhka se nyt on? No potentiaalinen uhka. Venäjä tulee aina olemaan Suomelle potentiaalinen uhka, ei akuutti uhka. Realistisempi uhkahan tällä hetkellä on Euroopassa tänne tulevat jihadismi ja terrorismi ja poliittinen islam. Mutta kyllä Venäjä aina tulee olemaan meille potentiaalinen uhka ja se on hyvä pitää mielessä, koska historia pitää muistaa. Miksi ei uhka, Haatainen? Venäjä ei tällä hetkellä ole Suomelle uhka, mutta se Venäjän kehitys, mikä on käynnissä, se, että sen jälkeen kun Neuvostoliitto romahti, niin odotushan oli suuri, että siellä demokratia lähtee nyt oikein etenemään ja talous kasvuun ja sosiaalisesti saadaan vahvempi yhteiskunta. Sitä ei ole tapahtunut. Talouden kehitys on ollut todella heikko, sosiaalisesti hajanainen ja myös oikeusvaltioperiaatteiden noudattamisessa on puutteita. Eli on monia riskitekijöitä, jotka voivat näyttäytyä kriisiytymisenä, mutta minusta sen sijaan, että ei pidä lähteä lietsomaan sitä, että on tulossa joku suuri kriisi. Kyllä Venäjällä ihmiset varmasti pyrkivät myös yhteiskuntaa rakentamaan ja pitämään, nostamaan ja vahvistamaan, mutta sen ennustaminen on hyvin vaikea. Se, että miksi olen vastannut, että Venäjä ei tällä hetkellä ole uhka, koska en pidä sitä uhkana tällä hetkellä. Me pidämme hyviä keskusteluyhteyksiä. Mutta ne asiat, jotka uhkaavat meidän tätä Itämeren aluetta, niin ne syntyvät ympäristökysymyksistä ja tämän tyyppisistä turvallisuusasioista, joissa meidän pitää tehdä tiivistä yhteistyötä, jotta voidaan vähentää esimerkiksi päästöjä, joita venäläiset hiilivoimalat tällä hetkellä ilmaan
ilmaan päästävät. Haluan kysyä, kun tässä jo viitattiin siihen, että Putin mahdollisesti jatkaa Venäjän presidenttinä maaliskuun presidentinvaalien jälkeen. Mitä te ajattelette siitä, mihin suuntaan hän haluaa Venäjää viedä? Todennäköisesti samaan suuntaan kuin tähänkin mennessä. Mutta minusta nyt annetaan kyllä liian synkkä kuva Venäjän tulevaisuudesta. Sillä on hirvittävän suuret luonnonvarat. Sillä siitä tulee maataloudessa mahtitekijä ja elintarvikkeiden suuri viejä. Ja nyt kun länsimaat boikotoivat, niin Kiinan kanssa yhteistyö tiivistyy. Kiina on teknologisessa kehityksessä mennyt jo länsimaiden ohi monilla aloilla. Ja kiinalainen teknologia ja Venäjän luonnonvarat tulevat muodostamaan yhdistelmän, jolla Venäjän talous tulee vahvistumaan. Eli olemmeko tässä hukkaamassa ikään kuin mahdollisuuden nyt näillä boikoteilla? Minä näen, että länsimaat tässä ampuvat omaan jalkaansa, kun ovat omalla toiminnallaan olleet synnyttämässä vastakkainasettelu, joka johti näihin sanktioihin. Kyllä. Jatkaisin oikeastaan tuosta, mihin Paavo jäi. BRIC-maat tekee tänä päivänä valtavasti yhteistyötä viedäkseen tätä itäistä kehitystä eteenpäin. Ja erityisesti Kiina, Intia, toki BRIC-maissa on mukana myös Brasilia, Etelä-Afrikka. Ja se, mikä jää meiltä huomaamatta juuri näissä kysymyksissä, mitkä on maailman tulevaisuuden kannalta isoja. Ravinto, vesi, energia. Isot kysymykset ilmastonmuutokseen liittyen. BRIC-maat tekee valtavasti yhteistyötä ja me nähdään ikään kuin vaan naapuri tässä mörkönä peikkona, eikä mietitä, mitä me voitaisiin tehdä yhteistyössä energiakysymyksissä, mitä me voidaan tehdä ilmastopolitiikan suhteen, mitä pitäisi tehdä globaalissa maailmassa. Nils totesi eilen TENTissä, että 2050 öljyriippuvuus, me ollaan kaikki siinä samassa liemessä, koska kyllä länsimaat on yhtä lailla tänä päivänä fossiilitaloudesta edelleen riippuvaisia. Ja miten se muutos tapahtuu, se ei ole vain yksin Venäjän ongelma, se on koko globaalin maailman ongelma. Katar ja Venäjä ovat fossiilisia. Venäjän talouden kehitykseen voisi sanoa minusta sen, että Venäjä on kuitenkin valitettavan riippuvainen näistä fossiilisista polttoainevaroista. Se myy niitä Eurooppaan. Meillä on tämmöinen synergia, me ostamme sieltä maakaasua ja muuta, mutta Venäjänhän pitäisi siirtyä itse kestävän kehityksen tielle. Se vaikuttaisi arktisen alueen päästöihin ja muihin. Ja toinen asia, mitä pitää katsoa Venäjän kansalaisyhteiskunta. Ei ole vain kysymys siitä, kuka seuraa Putinia, vaan millainen puoluerakenne siellä on, millaiset kansalaisjärjestöt. Se toivottavasti menee demokratian tielle, mutta siellä ei ole esimerkiksi tätä vallanvaihtojärjestelmää Putinin jälkeen. Emme tiedä, miten Putinin jälkeen valinnat tapahtuu. Ja kun mammutti kääntää kylkeään meidän vieressämme, se on aina vaarallista. Mitä te muut sanotte tähän? Pekka Haavisto viittaa siihen, että läntisiä arvoja voisi vähän viedä Venäjälle. Minkä verran se on Suomen presidentin tehtävä? Matti Vanha, viedä. Ensinnäkin tämän päivän uutinen siitä, että Putin lähtee riippumattomana tämmöisen kansalaisliikkeen ehdokkaana, se vie entistä kauemmaksi siellä ikään kuin sitä kysymystä, että kenelle hän on vastuussa. Koko järjestelmää puuttuu. Ei tämä mitenkään kotimaan asetelmaa. Ei suinkaan, vaan hän niin kuin erkaantuu tästä itse järjestelmästä. Että kyllä yksi Venäjän suuri ongelma on se, että siellä ei ole toimivaa normaalia puoluejärjestelmää. Tästä alkaa nämä ongelmat. Ei me naureskeltu Putinille vaan sille, että Putin seuraa selvästi meidän istuvaa presidenttiä. Minä vaan kerroin tämän päivän uutisen. Hän katsoo teitä tuolta taustalta, niin kuin näette. Siellä se itse Putin hymyilee, tai ei taida muuten hymyillä ollenkaan, no, tuiman näköinen mies. Kanadaislehti McLeans kirjoitti, että kun Vladimir Putin nostaa päätään, tuntee Sauli Niinistö hänen kuuman hengityksensä. Miten on Niinistö? Tunnette? No en todellakaan. Itse asiassa toisin kuin ehkä Suomessa on väitetty, me keskustelemme hyvin pitkään esimerkiksi Savonlinnassa ja hyvin suoraan. Ei siinä ole mitään ongelmia. Muutama asia on, sanoisiko, käsitelty loppuun. Ja venäläinen mentaliteetti on kyllä sellainen, että kun asia kerran selkeästi puidaan läpi, siihen ei palata. Mutta mä palaisin pikkusen mielelläni tähän Venäjän suuntaan, jos jos ei palata nyt siihen, jos sallitte, koska tässä on meillä on nyt Putin täällä meitä katselee ja haluamme kysyä teiltä itse asiassa kaksi kysymystä häneen liittyen. Ehdokas Thorvalds, mitä on Suomen kannalta parasta, mitä Putin on saanut aikaan johtaessa omaa maata? Suomen kannalta parasta. No itse asiassa erittäin vaikeaa löytää mitään todella hyvää, koska Putin on, mähän olin kirjeenvaihtajana. Yrittäkää, luovuutta kehittää. No mä yritän. Mä olin kirjeenvaihtajana Moskovassa siinä vaiheessa, kun Putin nousi
hierarkiassa ylöspäin. Ja me istuttiin yhden hyvän ystävän kanssa ja joimme huonoa venäläistä olutta ja mietimme, että mitä tämä itse asiassa tarkoittaa. Me tulimme loppupäätelmään, että Putinin nousu ylös hierarkiassa tarkoittaa, että KGB:n vanha porukka otti vallan. Ja sitä en voi mitenkään pitää erityisen hyvänä asiana. Jos katsotaan, mitä Putin sen jälkeen on tehnyt, hän on harrastanut erittäin voimakasta repressiivistä toimintaa. Ja joku sanoi, että Venäjä ei pärjää ilman sitä. Mä pidän sitä ihan tolkuttomana käsityksenä, koska se tarkoittaa, että pidämme venäläisiä jollain koirina. Koittakaa keksiä jotakin hyvää sitä sanottavaa. Parasta kysyttiin, sitä parasta. Mitä on parasta, mitä hän on saanut aikaan Suomen kannalta? No, mä en löydä sellaista, mitä olisi hyvää Suomen kannalta. No, löytääkö mitä sanoo Kyllönen, löytää sieltä heti jotain. No, Kyllönen on löytänyt montakin asiaa. No niin, Itämeren öljyntorjuntayhteistyö on lähtenyt liikenteeseen, ei ole parasta mahdollista vielä, mutta ollaan otettu askeleita eteenpäin. Rajaliikenteen kehittäminen on hänen aikanaan saanut edistystä, ja sen lisäksi jäänmurtajatilaukset Suomeen on ollut valtavan merkittävä työllisyyskysymys. Pietari jäteveden puhdistamo. Okay. Allegro. Ne aloitettiin jo kauan ennen. Pietarin jäteveden puhdistamo aloitettiin paljon ennen Putinin. Anteeksi. Meillä on screenillä toinen mies ja hän on saanut kovin monen hymyn hyytymään. Kiitos Sauli Niinistö. Täällä on Kim Jong-un. Mitä te arvelette? Mulla jäi puheenvuoro kesken. Mä sanoisin, niin jäi, mutta me mentiin jo eteenpäin. Valitettavasti elämä on tällaista välillä. Näin se menee. Kim Jong-un, puhe on nyt hänestä. Miten te arvioitte, että hän reagoi, jos kansainvälinen yhteisö päättää puuttua hänen tekemisiinsä, kun hän nyt on vaikkapa ammuskellut ohjuksia Japanin mereen kokeilumielessä? Kuka vastaa? Hän on arvaamaton valitettavasti. Näin pitää sanoa, että eräs ongelma on se, että hän ei pidä kontakteja muualle, hän ei ole verkottunut, emme tunne hänen ajattelutapaansa. Nuori johtaja, joka varmasti pelkää myös omaa tulevaisuutta asemaansa. Tämä kaikki synnyttää tämän arvaamattoman tilanteen ja emme myöskään tunne, että miten se ikään kuin verkosto hänen allaan, minkälaista kontrollia siellä on. Ette tiedä. Emme tiedä, valitettavasti. Tapasin Pohjois-Korean suurlähettilästä, joka oli Suomessa käymässä itsenäisyyspäivän jälkeen, ja kaikki sellaiset ajatukset, joita tietysti hänelle suosittelin, että siellä pitäisi hyväksyä joku neuvottelija, Kiina tai joku muu, ratkomaan tätä Pohjois-Korean kriisiä, niin kävi ilmi, että näitä ehdotuksia on tullut monesta suunnasta. On varmaan Norjan ja Venäjän ja muiden suunnasta tullut. He eivät ole hyväksyneet nyt ketään välittäjäksi tässä Pohjois-Korean ja USA välille. Ja tilanne on ajautumassa, niin kuin ollaan nähty, se on ollut tämmöistä nokkapokkaa, erittäin kovaa kielenkäyttöä. Ja jos ajattelee niin kuin rauhanvälityksen kannalta, he ehdottomasti tarvitsisivat jonkun, joka heitä nyt fasilitoisi. Kiinalla on ehkä heihin parhaat yhteydet, mutta muutenhan tämä saattaa todella karata käsistä. Voimme olla niin kuin uuden jonkinlaisen ydiniskujen tai muiden maailmassa. Erittäin vaarallinen tilanne. No, Kiina on itse asiassa ainoa, joka tähän todellisuudessa voi vaikuttaa, ja sen takia on tärkeää, että me tuemme suurvaltojen johtajia löytämään yhteisen ratkaisun, mutta Kiinaan tässä pitää se toivo laittaa. Mitä muut sanovat? Väärin. Niin, jos ajatellaan tätä Pohjois-Korean tilannetta, niin siinä on kysymys siitä, että kansainvälinen yhteisö on epäonnistunut ydinaseiden leviämisen ehkäisemisessä Pohjois-Korean kohdalla. Iranin kohdalla onnistuttiin onneksi, mutta Pohjois-Korean kohdalla ei. Minä jatkan. Nyt on vähitellen tullut aika, jolloin täytyy myöntää se realiteetti, että Pohjois-Korea on ydinasevalta. Ja se täytyy saada mukaan siihen porukkaan, joka estää ydinaseiden edelleen leviämistä. Nyt oli mielenkiintoinen ulkoministeri Tillersonin äskettäinen lausunto, jossa hän sanoi, että meidän pitää istua alas ja yhdessä puhutaan vaikka säästä aluksi. Siis amerikkalaisilla saattaa olla valmius nyt suoriin kontakteihin. Ja sehän, jos mikä olisi tietysti Pohjois-Korean johtajalle suuri arvonnousu, kun amerikkalaiset olivat valmiit suoraan hänen kanssaan keskustelemaan. Tässä on kysymys myöskin arvovallasta. Niin, siellähän on valmiina sanavalmis presidentti Yhdysvalloissakin. Ehkä hän olisi parempi panna kuitenkin ulkoministeri asioita. Mistä te puhuisitte Kim Jong-unin kanssa? Säästä vai jostakin muusta? No, mistä tahansa. Jos pääsen puhumaan, niin vaikka säistä, jos saadaan tätä jännitettä liennytettyä. Mutta kyllähän tosiasia on se, että vaaralliseksi tämän tilanteen tekee se, että tällainen eristäytynyt henkilö johtaa maata, joka on kehittänyt ydinaseen ja on täysin arvaamaton. Ja sitten meillä on toisen suurvallan johtajana henkilö, joka myös on hyvin arvaamaton näissä kommenteissaan.
ja on kiristänyt tätä tilannetta. Eli siitä syystä kaikki se ponnistus, mikä nyt tehdään, niin pitää tehdä, että päästään keskusteluyhteyksiin. Siinä olen Pekan kanssa ihan samaa mieltä, että kuka tahansa pääsee sinne sisälle keskustelemaan, yhteyksissä neuvottelemaan. Niin, ja arvaamattomia johtajia ja twiittivalmiita johtajia todella on. Ja last but not least, Mr. Trump, Amerikka ensin, America first, sanoo Donald Trump. Ja hän sai näillä sloganeilla ja sosiaalisen median avustuksella Valkoisen talon isännyyden. Ehdokas Vanhanen, America first, miltä kuulostaa Finland first? Ei kuulosta hyvältä. Miksi ei? Et siis Trumpin esimerkki, hän ei ole ainoa. Hän pyrkii aikana, jolloin erittäin suuret maailmanlaajuiset haasteet vaatisi yhteistyötä, ratkaisuja, ilmastoterrorismi, Pohjois-Korea ja niin edelleen. Hän näyttää mallia kehittyneimpänä maata siinä, että eristäydytään. Vedetään aivan omaa linjaa, luodaan epävarmuutta. Ja tämä ei voi olla se linja, jota Suomi ajaa. Miten te presidenttinä vaikuttaisitte tähän kehitykseen? Suomen pitää olla ajamassa yhteistyötä ja pitää Trumpin kanssa puhua suoraan. Myös ilmastonmuutoksesta oikeilla sanoilla. Haluan puheenvuorot. Mä haluan ehdottomasti tähän myös puheenvuoron. Tavannut Trumpin. Kyllä. Tuo ilmastonmuutoksesta puhuminen, josta puhut, onneksi otit sen nyt esille. Me kävimme Trumpin kanssa oikein mielenkiintoisen keskustelun päästöjen vähentämisestä. Sillä on aika paljon tekemistä itse asiassa on ilmastonmuutoksen ydin. Ja päästään vähemmän twittereitä. Joo, ja ainakin minä olen saanut jopa Yhdysvalloissa vielä siellä ollessani vähän ihmetyksen sekaistakin kyselyä, että miten oli mahdollista, että Trumpin kanssa kykeni etenemään tällaisessa aiheessa. Päästöjen vähentäminen on hänen kannaltaan jotain muuta kuin sana Pariisi, johon hänen omat äänestäjänsä reagoivat voimakkaan kielteisesti. Mutta he erosivat Pariisin sopimuksesta. Kyllä, kyllä. Ja meidän pitää sanoa, että se ei. Kyllä. Mutta se on väärä viesti nyt, maailmalle. Jos annatte minulle opettaa. Niin tilanne taitaa olla niin, että Trump käyttäytyy tavalla, jossa otsakeet on tuomittu, esimerkiksi Pariisi, hän on myynyt sen kannattajille, mutta hän on valmis sieltä alta etenemään oikeaan suuntaan, kunhan siihen annetaan vain tilaisuus. Tämä on ihan muusta päästä kuin minun oppimani. Okei, herrat ja rouvat. Erdoganin kanssa välttää myös kansanvallasta pidemmin. Anteeksi, kakofoniaa. Puheenvuoro on nyt Merja Kyllösellä. Tämä on Sauli avain, että te ette puhuneet kasvihuonepäästöistä, vaan mustasta noesta. Okei. Se on eri asia. Nyt ei ryöstetä. Tässä oikeastaan näkyy se maailman suurin ongelma. Me puhumme ohi toisistamme, emmekä oikeasti kuuntele, mitä toisella on asiaa. Meidän pitäisi puhua asioista. Ja mutta te kuulitte kysymyksen puhua. Kyllönen, joka oli tämä, että Finland first, niin kuin herra sanoo, America first. Mitä te ajattelette siitä? No, samalla tavalla kuin Trump ajattelee, että America first, niin se on hyvin itsekeskeinen lähestymistapa, että siinä maailmassa ei ole mitään muuta kuin Amerikka. Ja minä en ajattele sillä tavalla, että maailmassa olisi vain pelkästään Suomi. Me ollaan valtavan keskinäisriippuvaisia tässä maailmassa, kaikkinensa. Ei pelkästään ilmastokysymyksissä ja turvallisuuskysymyksissä, vaan myös siinä, että millä tavalla me mennään rauhanomaisesti eteenpäin. Huhtasaarella taitaa olla tähän hieman eri näkökulma. Kyllä, mulla on todellakin eri näkökulma, että Merja varmaan ajattelee, että suomalainen duunari maksaa sen, jos me pistämme kuin muun kansan ensin. Että kyllähän jokaisen kansan johtaja pitäisi sanoa, että oma kansa ensin. Ja nythän Yhdysvalloissa työpaikat lisääntyy, 1,7 miljoonaa työpaikkaa tullut lisää. Yhdysvallathan pyrkii energiaomavaraisuuteen. Mistä tämä tieto teillä on peräisin? Siitä tulee ehkä jopa vienti, energiavientimaa Yhdysvalloista. Ja siellä lisäksi myös uudistetaan paljon aseteollisuutta ja panostetaan ohjusteknologiaa, mikä on hyvin tärkeä meidänkin kannalta. Meillä on Iskander-ohjuksia tuolla. Miten että vientivetoinen maa pistää kaikki ovet ja luukut kiinni joka paikkaan ja sanoo, että sitten me pidetään suomalaisen duunarin puolta? Siis nyt on kysymys oikeudenmukaisista kauppasopimuksista ja Trumphan on sanonut, että hän haluaa vapaa kauppaa, mutta oikeudenmukaista vapaa kauppaa. Me arvostelemme Yhdysvaltoja siitä, että ne haluavat reiluja kauppasopimuksia myös Yhdysvaltoihin päin, mutta emme uskalla arvostella Kiinaa, joka rikkoo koko ajan työntekijöiden oikeuksia, ihmisoikeuksia. Ne tekevät teollisuusvakoilua, kulkumyyntiä. Niin tässä pitäisi saada, Laura, ja tämä on Yhdysvaltojen suuri kilpailija. Että Kiinan epäterve kilpailuelementti katsotaan. Kiina ei pääse kasvamaan liikaa. Yksi kerrallaan katsojakin kuulee ne teidän potentiaaliset äänestäjänne, eikö niin? Yksi kerrallaan, Kyllönen vielä. Lauralle sen verran, että kyllähän
Juli vihaamasi EU tekee tänä päivänä vahvasti töitä yhteistyössä sen eteen, että tämä epäterve kilpailuelementti EU-maiden ja Kiinan välillä katoaa ja pystytään pääsemään sopimuksiin, jotka on terveitä. Ajatteletko niin, että EU tekee tässä tyhjää työtä? 2008 vuoden jälkeen 40 000 työpaikkaa on terästeollisuudessa esimerkiksi kadonnut. Tällä hetkellä Kiina toimii epäreilusti. Eurooppa ajaa omia markkinoitaan samaan aikaan, kun Kiina suojaa omia tuotannon aloja. Et kyllä tässä pitää toimia valtio viisaasti ja mehän niin kuin tietyissä alueissa, mitkä on taktisesti ja strategisesti tärkeitä, pitää tehdä suunnitelmataloutta. Kaikki maathan harjoittavat sekataloutta ja sitä pitää tehdä oikeassa suhteessa ja oikeudenmukaisesti. Kiitos Laura Huhtasaari, kiitos tästä. Ja kun EU nyt on mainittu, niin mennään eteenpäin teemoissa. Puhutaan lopuksi EU:sta, jota repivät tällä hetkellä varsin monet voimat. Ja kun puhutaan Suomen presidentistä, niin kuinka paljon EU on tulevan presidentin työpöydällä? Paavo Väyrynen. Täytyy muistaa, että Eurooppa-politiikka kuuluu valtioneuvoston, pääministeri ja valtioneuvoston toimialaan, ja Sauli Niinistökin pitäisi tämä muistaa. On tietysti Eurooppa-politiikassa asioita, jotka kuuluvat tasavallan presidentille. Silloin, jos Suomen itsenäisyys on vaarassa, jos meidän puolueettomuusasema on uhattuna, silloin presidentin täytyy puuttua asioihin ja puolustaa Suomen itsenäisyyttä ja puolueettomuutta. Mutta sitten on tietysti yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka, jossa Suomi on mukana. Tasavallan presidentti yhdessä valtioneuvoston kanssa määrittelee meidän kantoja. Ja totta kai sitten tasavallan presidentillä voi olla näissä kolmas maa tapaamisissa roolia, jota nyt ei käytännössä ollenkaan sovellettu. Mutta lähtökohta on se, että itse Eurooppa-politiikka on valtioneuvoston asia ja tasavallan presidentti johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Tässä Eurooppa on kovassa mullistuksessa. Mitä te sanotte? Aiotteko jäädä seinäkukkaseksi, kun Eurooppa mullistuu? Pekka Haavisto ja sitten minusta on erittäin tärkeää, että nyt valittavalla presidentillä on aktiivinen keskusteleva rooli myöskin EU:n tulevaisuuskysymyksissä, vaikka on juuri näin, että hän ei ole siinä päätöksentekijä kaikissa näissä asioissa, paitsi ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Mutta jos katsoo esimerkiksi Martin Schulzin esitystä, meillähän hallitus sanoi, että mennään keskitietä, mutta me ollaan tulossa ehkä T-risteykseen. Ja se, joka menee keskitietä, saattaa joutua pusikkoon, kun on aivan mahdollista, että EU:n toinen puoli kehittää tämmöisiä federalistisempia rakenteita ja toinen puoli eroaa. Millä tavalla tähän tullaan suhtautumaan ja millä tavalla säilytämme sen hyvän yhteistyön keskeisten EU-toimijoiden kanssa? Se on hyvin suuri kysymys Suomelle. Sauli Niinistö, minkälainen EU on Suomen etu? Onko se tällainen, joka kulkee kohti yhteisvastuuta, federalismia vai jonkunlainen muu? No, olen todennut, että olen tässä erityisesti finanssirahapuolella vähän omien kokemusteni vanki. En kyllä lähtisi kehittämään yhteisvastuun suuntaan enää ollenkaan. Taustana on se, että aikanaan lähtökohta EMUlle oli nimenomaan ei-yhteisvastuuta. Ja jostain kumman syystä sinne puolelle on kuitenkin lipsahdettu. Minusta Schulzin esitykset ovat ehkä nyt vähän tuolla katossa. Ja mihin sitten päädytään on toinen asia. Mutta hyvin kuvaava on, että kävin pääministeri Sipilän kanssa tästä aika pitkän keskustelun. Olemme hyvin paljon samaa mieltä, jotenka kyllä presidentin on hyvä näistä asioista joka tapauksessa olla mukana keskustelemassa. Käytännössä ilman liittovaltiota toimivat valuuttaunionit ovat aina hajonneet. Siis meillähän ei ole muuta vaihtoehtoa tässä euroalueella kuin liittovaltio tai purkaa tämä. Kumpa sinä kannatat? Maailman historiasta kyllä tiedämme tämän tosiasian. Sitten en minä kannata liittovaltiota. Eikä sitä tarvita. Mutta silloin valuuttaunioni ei voi toimia. Selvä kysymykseen. Puheenvuoro Turvallisuus. Koska ei ole maailman historiassa, kysymys oli siitä, että millä tavalla ja missä tilanteessa Suomen tasavallan presidentti tarttuu EU-asioihin. Ja silloin pitää ymmärtää, minkälaisten erittäin vakavien haasteiden edessä EU on. Jos katsotaan tätä lippua, niin se rupeaa olemaan aika risainen. Suurin vaara tällä hetkellä on, että EU hajoaa. Se hajoaa siitä, että Visegrad-maat haluavat vaan noukkia rusinoita pullasta ja etelä-eurooppalaiset maat eivät halua kantaa vastuutaan. Me joudumme hyvin helposti tilanteeseen, josta Pohjoismaat, myöskin ne, jotka eivät ole EU:ssa mukana nyt, ja Ranska
ja Saksa joutuvat tämän vastuun kantamaan. Ja se on niin vakava haaste Suomelle, joka on pieni ja viennistä riippuvainen kansa, että siinä tilanteessa tasavallan presidentin pitää nousta ikään kuin... Lyhyesti Turmals, jos olisitte presidentti, mihin suuntaan te katsoisitte? Nyt Britannia on lähtemässä EU:sta pois. Se on ollut Suomelle eräänlainen tämmöinen sparrauskumppani ja selkänoja. Tukea pitäisi hakea muualta. Niinistö sanoo, yhteisvastuuta ei pidä kasvattaa. Mistä sitä tukea pitää hakea? Mun käsitys siitä, mihin me ollaan menossa, ja se on aika vakava, lähtee siitä, että akselilla Pariisi, Berliini yhdessä stabiilien Skandinaavian maiden kanssa, Suomen kanssa, voidaan luoda kestävä EU, joka lähtee liikkeelle eri vauhtisten kehitysten kanssa, koska muuten me olemme Visegrad-maiden vankeina ja maksamme vaan heille rahaa ilman, että ne tekee mitään. Eli tämä on se tulevaisuus. Väyrynen näyttää suorastaan masentuneelta. Voisitteko selittää, mistä ilmenne johtuu? No, se johtuu siitä, että minua ei aikanaan uskottu, kun kirjoitin kirjankin saman keskisten kehien Euroopasta. Eli eriytyvästä yhdentymisestä. Eihän Suomi olisi pitänyt koskaan Euroopan unioniin liittyäkään, vaan Euroopan talousalueessa olisi tehty Pohjolan yhteisö. No nyt kun tulevaisuutta katsotaan, niin Martin Schulz jo suoraan sanoi, että me menemme nyt liittovaltioon, jotka ei halua olla mukana, niin jääkää pois. Eli tulee tämmöinen tällainen eriytyvän yhdentymisen malli. Ja Suomen, se onnetontahan on se, että Suomi vietiin euroalueeseen. Sauli Niinistön johdolla perustuslakia rikkoen vietiin meidät euroalueeseen. Missä kohdassa ainoana perustuslakia rikottiin? Hyvänen aika. Perustuslakivaliokunnan puheenjohtajana oli antamassa lausunnon, että emmehän me sitoudu vielä rahaliittoon, ei, kun menemme vaan asia vietiin kolme sitten... vuotta myöhemmin Lipposen kanssa totesitte, että päätös tehtiin jo. Ei ollut kansanäänestystä, edes lakiehdotusta eduskunnassa. Hetkinen, sehän kävi eduskunnassa äänin. Muistaakseni 135-61 hyväksyttiin. Siellä tehtiin luottamusäänestys. Sitä ei äänestetty eduskunnassa. Se oli tiedonantomenettely. Kyllä. Ei ollut edes lakiehdotusta, ei ollut kansanäänestys. Mutta selvästi äänestettiin siitä, ollaanko mukana vai ei. Perustuslain vastainen menettely. Ei todella. Kyllä. Päinvastoin täysin perustuslain mukaan. Katsotaanpa eteenpäin ja Tuula Haatainen tässä jo sanoi, että ei tule liittovaltiota. Ei tule liittovaltiota niin kuin Väyrynen väittää. Minkälainen kehitys EUlla on? Monenkeskinen, eritahtinen liittovaltio? Ensinnäkin tähän Paavon kommenttiin haluan kyllä sinulta kysyä, että etkö todellakaan näe EU-merkitystä maailman suurimpana rauhan projektina, joka on saanut valtavasti kehitystä eteenpäin aikaiseksi. Ja Suomi pienenä maana on todella riippuvainen tästä vientialueesta. Ja nyt EUn haaste on se, että EUn pitää tunnistaa ne asiat, jotka tässä maailmassa meitä uhkaa ja jotka ovat suurimpia turvallisuusuhkia. Ne on ympäristökysymykset, se on eriarvoistumiskehitys. Ja Euroopan unioni voi monella tapaa vahvistaa myös sosiaalista ulottuvuutta siten, että vähentää nuorisotyöttömyyttä. Millä rahoilla? Luoda mekanismeja, joilla voidaan velvoittaa ja edellyttää ja seurata sitä, että mitä nuorisotyöttömyydelle tapahtuu. Hyvä. Meillä on monia asioita, joita me voitaisiin tehdä EU:ssa paljon paremmin. Minä juuri ajattelen, että Euroopan unionin pitäisi olla rauhanprojekti ja sen takia sen pitäisi keskittyä kehityspolitiikkaan, ympäristöasioihin, kauppaan. Eikä sitä pidä militarisoida. Siis tämä Suomen hallituksen elämä linja, että Euroopan unioni militarisoida. Ei sitä ole, että se ei tapahdu. Ja sinäkin sitä kannatat. Minä en ole militarisoinnin takana missään. Minä olen eurooppalaisen yhteistyön takana. Tämä on vakava asia. Vaavo, tämä ei ole leikin asia. Ei olekaan. Euroopan unioni on meille tärkeä ja kyllä, minä haluan, että me ollaan eturintamassa kehittämässä sitä ja annamme tukemme sille. Me voimme olla maailman johtava voima rauhanomaisessa kehityksessä. No, minkä takia pitää militarisoida tämä unioni? Nyt kysytään muilta. Minkälainen etsikkoaika EUlla on maailmanpolitiikan vaikuttajana? Tässä jo siihen viitattiin. Yhdysvallat on vetäytynyt ilmastopolitiikassa, se on asemoitunut vähän uudelleen Lähi-idässä. Monenkeskiset sopimukset ovat laskusuunnassa. Mikä on EUn suunta? Laura Huhtasen. Siis niin kuin äsken otin kantaa tähän valuuttaunionin, niin asiantuntijat ovat sanoneet, että se joko tulee liittovaltio euroalueelle tai sitten se joudutaan purkamaan. Ja siihen pyysin että, vastausta. Että usko ollenkaan, että EU voi olla maailmanpolitiikassa siis minkälainen teki? Tämä valuuttaunioni on epäonnistunut. Ehdottomasti pitää löytää eurolle, että me saadaan sille tiekartta ulos. Kreikkahan nyt on 80 vuotta eurovankilassa ja heillä ei ole mitään suvereniutta mihinkään omiin päätöksiinsä. Ja
EU pitäisi olla isänmaiden Eurooppa, itsenäisten maiden Eurooppa. Kyllä. Ja kauppaliitto. Joten kyllä, minä toivon, että tämä EU hajoaa tavalla, että me sitten keskitymme kauppaliittoon ja me saamme itsenäisyyden takaisin, niin kuin Norjalla, Sveitsillä ja Islannilla jo on. Otamme vähän historiaa tähän. Ensinnäkin kysymys ympäristöstä. Maailman ei olisi koskaan syntynyt ilmastosopimusta ilman EU:n aktiivista ajamista. EU on toiminut ympäristökysymyksissä oikein juuri hyvin. EU on myöskin toiminut Balkanilla rauhan puolesta, rauhanprojektien puolesta. Se on todella toiminut rauhanvoimana. Toivon jonain päivänä, että Serbiat, Kosovot voivat myöskin olla EU:n jäseniä. Se on, sillä on erittäin paljon merkitystä ja se on meille tärkeä. Se toimii nyt Pohjois-Afrikassa. YK on myös sellainen foorumi, missä näistä voidaan keskustella näistä asioista. Me voimme tehdä silti yhteistyötä. Me tarvitsemme vahvempaa Euroopan ääntä. Ongelma on tänä päivänä se, että kaikista niistä pöydistä, joissa pahimpia kriisejä ratkaistaan, EU tällä hetkellä puuttuu. Paitsi siellä Iranin, Iranin ydinaseet, no, siinä se jollain toimii. Tavalla, jollain tavalla, mutta vähän uudestaan. Niinistö, miten te korjaisitte tämän puutteen? Vahvemman EU:n äänen haluatte? Meillä täytyy olla vahvempi yhtenäinen ääni. Ja miten? Silloin, jos Euroopan unioni on vahvempi, sitä kuunnellaan. Ongelma on, niin kuin täällä todettiin, Visegrad-maat tällä hetkellä, moni muukin tällainen keskinäinen riita, mutta kyllä meidän pitäisi ulkopolitiikassa kyetä paljon vahvempaa, myös turvallisuuspolitiikassa. Yksi koska esimerkki, miten se tehdään? Mistä se megafoni löytyy? Sellainen henki vaan täytyy löytyä. Täytyy vaan löytyä. Kyllä. Henki on nyt vähän pullossa. Se on pullossa, mutta sen puolesta me puhumme ja toimimme. Ensinnäkin sanoisin, että esimerkiksi ilmastopolitiikassa se, että Pariisin sopimus saatiin aikaa, niin ei se olisi tapahtunut ilman, että Euroopalla on ollut erittäin vahva yhteinen henki. Presidentin rooli silloin, kun EU:ssa neuvotellaan keskeisiä ulko- ja turvallisuuspoliittisia kysymyksiä, silloin kun Suomen kantaa määritellään, niin toki presidentti on mukana siinä vuoropuhelussa. Yhteistoimintavelvoite koskee myös näitä asioita. Ja presidentillä on oikeus tavata myös EU:n korkeaa edustajaa. No kyllähän lähtökohta on se, että EU palaa takaisin. Kyllä siellä puheenvuoro. Anteeksi. Että palataan siihen, mitä EU on ollut pääsääntöisesti, eli rauhan unioni. Ja lähdetään neuvottelemaan takaisin niistä perusperiaatteista, että minkä takia sotien jälkeen yhteenliittymä syntyi. Ja mietitään, että miten tästä tulee ihmisten unioni. Se sosiaalinen polkumyynti, mikä on valtavan iso ongelma tämän päivän Euroopassa. Se, millä tavalla ihmisiä käytetään hyväksi, miten eriarvostumiskehitykseen ei puututa. Me voidaan ihan aidosti pistää se 38,5 miljardia, mitä on suunniteltu puolustusunionin rakentamiseen, niin köyhyyden ja eriarvoisuuden poistamiseen, ilmastotyöhön, kehitysyhteistyöhön. No, jos siihen on erillinen rahakukkara jossain olemassa jäsenmaissa. Jäsenmaista. Niin, jäsenmaiden budjetista, jossa ei ole erillistä rahakukkaroa mut siihen, miten hoidetaan erilaisia asioita. No, kyllä se on arvopäätös isolla tavalla muuttaa koko sen EU:n perusrakenne. Vuoden 2012 rauhannobelistista ollaan tekemässä sotilaallista unionia. Ja se on iso perusperiaate. Ei ole. Tähän olisi aika hyvä lopettaa. Merkkiä. Mä huomaan, että te alatte piristyä. Se on ilo huomata. Ja nimittäin näitä keskusteluita on luvassa lisää. Nyt tänään mentiin turvallisuus- ja puolustuspolitiikka edellä. Niin oli tarkoituskin. Ja sitten palataan muihin tärkeisiin asioihin tuonnempana. Ja Paavo Väyrysellä on ehkä ne kirjat sitten kotikirjastossa. Mulla on vielä väitöskirja, mutta sitä väitöskirjakin on mukana. Kiitoksia oikein paljon teille. Kiitoksia. Neuvostoliitosta vähän onnettomalla tavalla. Katsojia. Kyllä tässä vaiheessa on nyt hyvä kiittää teitä, hyvät presidenttiehdokkaat, tästä tentistä. Ja me palaamme teidän kaikkien kanssa erikseen asiaan ja vielä yhdessäkin tammikuun puolella joulunpyhien jälkeen. Ja muistakaa katsojat, nyt vielä voitte käydä äänestämässä suosikkianne näistä presidenttiehdokkaista. Nyt en puhu presidentin vaaleista, vaan ihan meidän omasta sovelluksesta, joka löytyy kännykällä osoitteesta yle.fi. Nyt oikein mukavaa iltaa. Ja hyvää yötä. Kiitos.